Tässä tällä hetkellä, hyvät ystävät ja herrat ja kaikki muutkin, ketä ikinä täällä on. Ja meillä on tänään vieraana itse, voitte lukea tuosta videotekstistä, mutta F-Secure, en tiedä, miten se pitää lausua. F-Secure, joo. Ja mä oon, nyt se sekoitti mun pää, mutta joo. Tietoturva-ekspertti, Suomen tunnetuin itse asiassa tietoturva-ekspertti. Ja Twitterissä seuratuimpia suomalaisia. Ja kaikenlaista, että sulla on tosi iso titteli se määrä, että jos sä haluat itse vielä esitellä, mutta se on aina silleen, että miten haluaa. Mutta paljon oot kuitenkin tehnyt asioita. Tosi kovalla tulee kuulla. Ai on vai? Okei, okay, jes. No ei se mitään, ei se mitään. Ja ihan aikana mä haluaisin sanoa, että kiitos kun pääsit tänne tulemaan. Kiitos kun kutsuitte. Joo, mä haluan heti sanoa, että meillä piti olla tässä vähän aikaa sitten McAfee, mutta siinä kävi semmoinen keissi, että se odotti meitä 15 minuuttia Zoomissa. Siis oli mennyt yksi tunti aikaisin, oli tullut siihen ja me ei oltu huomattu, että Zoom ei niinku alertaa mitään niistä inviteista tai mitään. Ja mulla oli ollut myös niinku tietoturvakysymyksiä siellä, kun hän on tosi paranoidi näistä niinku tämmöisistä jutuista. Sehän on se menestyksen syykin, kun se on niin paranoidi olla, että se on tehnyt niitä tietoturvajuttuja. Joo, mutta sen takia on tosi hienoa, että sä oot nyt tässä näin, että me voidaan keskustella myös näistä tietoturva-asioista sunkaan, joka on niinku yhtä ekspertti tai enemmän. Mä en tiedä niinku oikeasti, sä tiedät tosi paljon, mitä mä oon katsonut noita sun TED-puheita, mä oon katsonut sun podcasteja. Fun fact, John on ollut pidempään alalla kuin minä ja mäkin olen sentään ollut vuodesta 91. Joo, ja sehän on mun syntymävuosi, eli sä oot aloittanut silloin, kun mä synnyin, että ihan hullu ja nyt mä haastattelemassa sua. Aika hurja, mutta kyllä on maailma muuttunut. Itse asiassa mä toisille tuliaisia. Ai toi. Yleensäkään aina mukana korppuja ja lerppuja. Mä ajattelin, että tää on vielä retrompaa. Mä toisille reikäkortti. Wow, kiitos. Silloin kun ei vielä tallenneltu dataa nettiin, eikä pilveen, eikä lerppuille, eikä korppuille. Pinäreitä. Reikäkortti. Joo, reikäkortti. Tässä on jo kaikki ykkösestä 9. Wow, tosi siisti. Ja yksi juttu, mitä mä muistan, sä oot syntynyt vuonna 69. Eikö sulla muun kuulaskeutumisvuonna, joo. Ja pikkasen kuulaskeutumisen jälkeen, vähän ennen kuin TCP-IP-protokolla, eli siis internet-protokolla keksittiin. Joo, sehän oli just sille, että se internethän tuli just samoihin aikoihin, kun sä synnyit. Joo, eli netti on tän ikäinen. Netti on tän ikäinen, joo, hyvin kyllä oot niin kuin ikäiseksi, kun mä tiedän kyllä minkä ikäinen, mutta siihen nähden ihan mä en osaa edes kuvitella, mikä sitten on pitkän iän salaisuus ja kuka tietää. Se on tietokoneet, no ei, mutta mä haluaisin kysyä, mä itse siis on somes esillä paljon, ja se on hauska juttu, kun mä oon kutsunut monta vuotta itteeni niin kuin cybersota on tosi kiinnostava asia. Mä haluan mennä heti aluksi tähän cybersota-juttuun, että mä itse aina sanottiin cybersota-liideriksi Suomella, että kun mä tiedän, miten niin kuin vaikutusvaltaista se game on. Ja mulla on ihan oma tapa, miten mä teen. Esimerkiksi somessa mä saatan sanoa, että joo, menkää spämmiä tähän, tänne, näin. Ja mä oon tehnyt ehkä jotain rikollisia juttuja, kun mä sanoin, että menkää dossaa toi ja tää, vaikka niin kuin se ehkä saisi tehdä tälleen näin. Mut kun, tiedätkö, se on mun mielestä tehokkain tapa nykyaikana niin kuin sotia. Et mä huomannut esimerkiksi, no nää vielä viattomia juttuja, että mä pyydän vaikka, että menkää tämän yrityksen IG-tili kommentoimaan kaikki tätä näin. Vaikka, no monihan tekee just esimerkiksi, moni harrastaa sitä, että ne laittaa vaikka, että hei, menkää tämän yrityksen, kaikki laittaa yksi tähti tämän yrityksen. Se vaikuttaa oikeasti tosi paljon niin kuin sen yrityksen taloudelliseen tilanteeseen. Et niin kuin, mun isoimmat esimerkit olivat silloin, kun oli Weekendfestarit viime vuonna, mitä mä tein, oli, että niillä oli jotain, ne halunnut julistaa jotain artisti, joka oli peruuttanut tälleen, niin sitten mä sanoin, että mun seuraajille, että menkää se IGC, laittakaa, että kertokaa meille, ja niin kuin tehkää kaiken, mitä pystyisi. Jengi meni dossaan niiden sivut, ja niiden sivulla myytiin lippuja, että se vaikutti niin kuin niihin asioihin. Sitten ne niin kuin painosti. Ja sitten toinen, mitä pystyy, on esimerkiksi, tiedätkö, spämmikää tämän sähköpostiin täyteen, tiedätkö, vaikka jotain juttuja, ja sitten se menee lukkoon tälle, koska sähköposti tunnistaa roskaposti, mutta kun ne tulee kaikki eri osoitteista, niin kuin ihan legit osoitteista. Niin kuin ne on oikeat meininki. Joo, oikeat meininki. Niin mä oon miettinyt, että tämmöisillä on tosi suuri vaikutus. Ja miten sitten ihminen voisi puolustautua esimerkiksi tuosta sähköpostijutusta? Sanotaan, että joku nyt yrittäisi tehdä mulle tuolle, koska mullekin on myös tehty tällaisia juttuja. Mun numero on esimerkiksi liikattu, ja sitten hirveästi tullut numerosoittoa. Totta kai voi niin kuin estää tuntemattoman numeron, mutta se mitä mä tein, oli, että mä siirsin mun puhelimen numeron toiselle tyypille, mun vihamiehelle, niin sitten kaikki numerot siirtyi sille, eikä se tiennyt yhtään, mistä ne tulee ne kaikki numerot. Tosi jännä, miten niinku tässä nykyaikana pystyy niinku oikeasti käymään tämmöistä digitaalista sotaa ihan niinku amatöörissä. Jos tarvitsisi olla hakkeri, sä voit tähän niinku aiheuttaa kunnon vahinkoa. Mun päässä vaan tulee paljon tämmöisiä ideoita, mitä pystyy ihan tavallinen ihminen pystyy niinku tehdä tollaisia juttuja. Pystyykö tommoisia suojautumaan miten? Sanotaan, mulla olisi nyt yritys ja joku tämmöinen niinku minä. Yhtäkkiä tiedät, että se suuttuu mulle ja sitten se tekee tollaisia. Mitä pystyn suojautumaan tommoisilta sähköpostihyökkäyksiltä ja tommoisilta jutulta? Sepä se. Netti on vienyt maantieteen pois. Se on ehkä se suurin muutos, mikä tässä on tapahtunut. Ja tietysti se on vähän vaikea mieltää ihmiselle, joka on elänyt koko ikänsä netissä. Netti on aina ollut olemassa, mutta siis ajatellaan nyt vaikka tosiaan tämmöisiä mellakointeja, mistä nyt on viime aikoina nähty paljon esimerkkejä.
niin nehän on aina paikallisia, että se jossain kaupungissa tapahtuu, ja siellä paikan päällä olevat voi mellakoida ja osoittaa mieltään, ja jos ne haluaa protestoida jotain tiettyä organisaatiota vastaan, niin voi mennä sen portaille häröilemään tai tälleen. Mutta se on vaan siellä paikan päällä. Ja netti sitten mahdollistaa sen saman protestoinnin mistä tahansa. Eli sun seuraajat tai joku muu liike, vaikka joku Anonymous, voi dossata tai lähettää sähköposteja tai aikaan saada huonoja reitingejä maailmanlaajuisesti jollekin organisaatiolle. Ja näitä on nähty vaikka kuinka paljon, että vaikka jotain Visaa tai jotain öljyyhtiöitä on hyökätty. Niitä vastaan on hyökätty ja hyökkäjät tulee ihan kaikkialta. Eli reaalimaailman protesti on aina paikallinen. Kun netti vie sen maantieteen pois, kun netissä ei ole maantiedettä, ei ole etäisyyksiä. Katsojat pyytää, että puhuis suoraan mikkiin. Ah, joo, se ei kuule, pahoittelen, joo. Ja siis nämä keissit on niinku aktivisteja, eikö niin? Tämmöset, suurin osa tämmöisistä, jos vaikka öljyyhtiö... Autokset on mikrofoni. Ah, joo, sori, anteeksi. No, miten tämä on kyllä tälleen näin? Noin, ootas. Mites tämä? Ups, näin, katsotaan. No niin, chöp. Joo, testi 1, 2, 2. Joo, siis sorry. Me kuullaan ei mitään hätää, joo. No niin. Joo, niin yksi juttu, mitä mä oon kuullut Kuubassa, esimerkiksi internethän voidaan tietysti sulkea näin, vaikka joku diktatuurimaassa, ja Kuubassahan oltiin yhdessä vaiheessa tehty nämä, en tiedä, niin kuin jossain alueella, ja sitten mitä ne kansalaiset oli tehnyt, ne oli laittanut, kytkenyt niin kuin modemeilla, ja ne on tehnyt oman pienen mini VLAN niin kuin verkoston, ne oli laittanut, niin kuin, se oli tosi jännä katsoa, että ne oli laittanut niin kuin, kerrostalosta toiselle näitä johtoja kytkeytynyt, ja VLANilla reitittimellä, ne on tehnyt oman pikku netin, että toi on siisti juttu, että periaatteessa netti, vaikka sensuroitaisiin, niin ihmiset pystyy kuitenkin tollaisilla tempuilla niin kuin olemaan yhteydessä toisiin. Tulee mesh-verkko, se on vähän sama kuin ajattelisi kännykkäverkkoa, jonka pystyy kaatamaan, ja sitten radiopuhelinverkkoa, tämmöinen perinteinen. Mikkihiiriradiopuhelin, jotka on vaan puhelimet suoraan yhteydessä toisiinsa, sitä ei pysty katkaisemaan millään. Ja tämä sama pätee nettiin, että meillä on näitä tämmöisiä paikallisia internettejä, varmaan Kiina kaikkein tunnetuin esimerkki, että siellä pystytään niin kuin kytkemään periaatteessa koko Kiinan runkoverkko irti muusta tai filtteröimään muusta netistä erikseen, mutta se ei ole koskaan täydellistä. Siis sieltä aina pystyy kuitenkin jollain reitillä vähintään satelliittilinkeillä olemaan yhteydessä muuhun maailmaan. Ja kun internet reitittää, se suurin innovaatio, mikä niin kuin internet verkkoprotokollassa on nimenomaan se, että kun se haluaa lähettää paketteja pisteestä A pisteeseen B, niin jos se yhteys ei toimi, niin se vaan etsii sit uuden yhteyden. Se reitittää eri reittejä pitkin, vaikka kiertää koko maapallon, kunhan se paketti, datapaketti pääsee perille. Ja tämän takia, niin kun jos jostain tämmöisestä eristetystä alueesta, on se sitten Kuuba tai Pohjois-Korea, on pienikin reitti ulos, niin sitä kautta sitten pystyy muutkin kommunikoimaan. Kieltämättä se kaista voisi olla niin pieni, että sieltä ei mitään YouTubea katella. Niin, kuitenkin. Tuollaisissa hätäkeississä voisi olla ihan hyvä vaihtoehto mun mielestä. Kyllä. Joo, ja toinen juttu, mitä mä haluaisin sanoa, on tämmöinen kuin toi Flash-tietoturva, kun nyt tänä vuonna just lopussa, tästä on 3 vuotta puhuttu, ja tuossa tuli just aikaa sitten YouTubeen, video, missä suht tunnettu tubettaja niin puhui just siitä, että sitä ei enää käytetä, mutta vieläkin esimerkiksi mun kuvamuokkausohjelmassa netissä, mitä voi käyttää, se on vielä tunnettu semmoinen Pixlr, niin siinä niinku käytetään flashia vieläkin. Vaikka niinku, eikö ne ymmärrä, että se on niinku tietoutu, miksi vielä on yritykset, jotka käyttää noit flashia? Onko se nämä uudemmat on sitten paljon paremmat, mitä sitten on tilalla, vai miksi ne on jäänyt niin jälkeen sitten? No se on ihan nimenomaan sitä, se on vain jälkeen jäänyt teknologia, josta pitäisi päästä eroon. Ja kun me puhutaan vanhentuneesta teknologiasta, yleensä aina puhutaan myöskin turvattomasta ja reikäisestä teknologiasta, ja se pätee moneen muuhunkin. Jos me ajatellaan niin kun tämmöisiä turvareikiä ohjelmistoissa, mitä me käytetään, niin jotta ne reijät olisi netin kautta hyödynnettävissä, niin niiden ohjelmien pitää olla netissä. Eli puhutaan verkkoselaimista tai verkkopeleistä tai sitten laajennuksista. Flashi, Java, PDF-lukijat. Nämä on semmoisia, mistä tyypillisesti on löytynyt paljon reikiä. Ja se, mikä Flashin tappo, ei oikeastaan ollut ne reijät, vaan se, mikä sen tappo, oli Apple. Siis Apple Flashin tekijä on siis Adobe, yksi maailman suurimpia softafirmoja. Adobe ja Apple on ollut niin kuin tapellut keskenään vuosia, ja iPhone tuli 2007, App Store, eli sinne pystyi asentamaan sitten muidenkin ohjelmia, tuli 2008. iPhone ei missään vaiheessa tukenut Flashia, ja silloin 2008 niin kun Flash oli tosi suosittu. Se oli niin kun tosi iso juttu. Ja Apple piti päänsä, ei suostunut tukemaan iPadilla tai iPhoneilla Flashia, ja
Mä väittäisin, että se on se, mistä Flashin kuolema alkoi. 10 vuotta se on kuollut ja nyt se on niinku poistumassa. Entä Java? Koska Javakin, mä muistan, oli paljon enemmän Java-pelejä. Nyt ne on kaikki siirtynyt. Mm-hmm. Sitten tuli HTML5 ja siirtyi siihen. Ja sit mä en tiedä, niinku, että et onko Javaskin sama syy sitten, että miksi se on niinku mennyt. No, niinku... Java ei ole kuollut. Java, ei se kuollut, mutta... Java elää ja voi oikein hyvin, mutta ei enää siellä käyttäjän päässä. Eli se on hyvin suosittu ohjelmointikieli. Sitä nähdään paljon siellä palvelimien päässä, siellä päässä, mitä käyttäjä ei näe. Mutta se semmoinen selaimessa pyörivä Java, niin se joo, on kuollut. Just se, joo, just ja se on tosi hyvä, että se on kuollut, koska siinä oli ihan samat ongelmat kuin Flashissa. Ja nykypäivän selaimet, kun ajatellaan, että sulla on tietokone, joku Windows-kone tai MacBook, ja siellä pyörii Safari tai Chrome tai Firefox, nämä on kaikki tosi turvallisia. Eli nämä selainvalmistajat, on se sitten Apple tai Microsoft, niin tai Google, niin ne on pannut todella paljon paukkuja siihen se itse selaimen tietoturvaan. Joo, sen mä oon huomannut, että ne varoittaa, kun menee vähän Shady-sivulle, niin ne selaimet osaa tunnistaa ja kertoa, että joo, tämä sivu ei vaikuta turvalliselta. Ei se, että nyt käyttöjärjestelmä itsessäänkin on jo niinku niitä suojia parannettu, mutta sitten niinku vielä selaimessa on parannettu. Ja sitten yksi juttu kanssa, mikä mulla oli kysymyksenä, mutta sä olit jo, katson sun CNN-haastattelussa, että sä sanoit jo siitä, että miksi kännykkä on turvallisempi kuin tietokone, niin sä olit sanonut siinä, että kännykkä siksi, koska se on niinku simpelimpi, että niinku se on isompi mahdollisuudet siinä tietokoneessa. Tai sanotaan niin, että se on niinku rajatumpi. Et jos me ajatellaan, otetaan mulla tässä niinku iPad, varsinkin jos otat niinku tommosen ison iPadin, iPad Proon, ja siihen niinku kiinteen näppiksen, niin sehän on ihan, se on ihan saman näköinen kuin MacBook. Saman kokoinen, sama resoluutio, vähän nopeampi kuin MacBook itse asiassa, ja samanlainen näppis. Sillä voi tehdä ihan kaikki samat asiat, paitsi tärkeä ero, sitä ei voi koodata itse. Eli jos sulla on MacBook, niin se on tietokone, sinne voi kirjoittaa ohjelmia ja ajaa niitä ohjelmia omalla koneellaan. iPadiin ei voi. Ainoa tapa ajaa täällä omia ohjelmia on lähteä. No niin, joko sä jailbreakkaat sen, tai sitten sä menet App Storen kautta, eli sä lähetät ohjelmassa hyväksyttäväksi Applelle ensin. Ja tämähän on täsmälleen sama malli kuin jossain Playkassa tai Xboxissa. Et sä voi sitäkään, sekin on tietokone, etkä sitäkään voi koodata suoraan, vaikka sä omistat sen vehkeen. Ainoa tapa, miten Playkalle voi julkaista pelejä, on, että ne pitää lähettää Sonylle hyväksyttäväksi ja julkaista sieltä. Okei, mä ymmärrän. Voit sanoa, että mikä tarra tuossa takana oli? Tämä on tämä piraattipuolue ja tarra. Se oli joskus, tai siis mä sain samanlaisen tarran, mulla on himassa itse vielä isompi tolle. No. Sieltä sai tällaisia tarroja. Tämä on hyvä muistutus aina, että ikinä tiedä, kuka valvoo sun laitteita. Siis katsojille tiedoksiin on National Security Agencyn tarrasta tehty pilaversio. Ai se on pilaversio? Se lukee alla, että monitored device. Muistuttaa, että NSA aina vahtii ja valvoo. Ja NSA on siis Yhdysvaltain suurin ja suurimmalla budjetilla pyörivä tiedusteluorganisaatio, jonka pääkonttori on Washingtonista noin 80 kilometriä länteen. Fort Meadissa, jossa mä kävin käymässä vuonna 2000. Olisiko ollut 7 tai tämmöistä luokkaa. Eikö kaikki data vieläkin Suomessa, ne menee Ruotsin kautta, ja Ruotsissa on se, ne on yhteistyössä amerikkalaisten kanssa? No, Ruotsin tiedustelu on tehnyt kaiken näköistä yhteistyötä, puhutaan FRAsta, eli Ruotsin signaalitiedustelusta, on tehnyt, tiedämme, että on tehnyt kaiken näköistä yhteistyötä muiden maiden tiedustelupalveluiden kanssa, mukaan lukien NSA:n kanssa, mutta ei sieltä nyt mitään ihan suoraa putkea kyllä niin kuin Yhdysvaltoihin mene. Niin, mutta eikö kaikki Suomen liikenne mene Ruotsiin muistaakseni, ainakin ennen meni? No niin, hyvin iso osa. Ei ihan kaikki. Ja tämän takiahan tämä nyt on ollut niin iso juttu, tämä uusi kaasuputki, jonka myötä tulee sitten uudet datalinkit Suomesta suoraan Saksaan. Eli Suomi rupeaa ohittamaan Saksan. Ja se, minkä takia tämä on niin tärkeää, on se, että melkein kaikki Venäjän liikenne menee Suomen kautta. Eli siis Suomesta Ruotsiin. Ja tämä tietysti on aika oleellista, kun puhutaan signaalitiedustelusta. Ja nyt kun tulee näitä suoria nettilinkkejä Itämeren ylitte ja sitten muutaman vuoden kuluttua myöskin Jäämeren ylitte suoraan Japaniin, niin se muuttaa tätä verkon topologiaa ja nämä tiedustelun pisteet varmaan vähän vaihtaa sijainti. Joo. Tuossa katsojille, niin kuin, jos haluaisi kertoa, niin kumpi on vaikutusvaltaisempi, NSA vai CIA? Niin kuin, kummalla on enemmän oikeuksia niin kuin vaikka pakoilla sun laitteita tai jotain? No CIA on Yhdysvaltain ulkomaan tiedustelu ja se keskittyy ihmisten seurantaan. NSA taas keskittyy datan seurantaan. Ja nykypäivänä data on taatusti arvokkaampaa ja tärkeämpää ja vahvempaa, voimakkaampaa kuin mikään yksittäisen ihmisen omaama tieto. Ton takia just mä meinaan, eikö sitten aika vaikutusvalta siinä isojen somejättien omistajat sitten, että ehkä ne on vähän niin kuin pakko olla yhteistöissä sitten NSA:n kanssa. Koska niillähän on ihan hullusti dataa just, mitä ne havittelee ja tällaista. Ainakin mitä mulla tulee ekana mieleen. No kun ajattelee, että mistä rivikansalainen sai informaationsa ja uutisensa 15 vuotta sitten. No Hesarista ja telkkarista ja radiosta. Ja mistä nykypäivänä on Facebookista tai jostain sosiaalisesta mediasta. Että se on niin kuin todella muuttunut ja se valta sitä myötä on kyllä mennyt tosi tehokkaasti näiden isojen somejättien
hanskaa. Ja melkein kaikki nämä isot sometithän on yhdysvaltalaisia. Muutamalla poikkeuksella Telegram, joka kotimaat on vähän vaikea määrittää, ja sitten TikTok, joka tulee Kiinasta. Kiinasta, joo. Eikö Telegram joutunut lähteä pois sieltä Venäjältä, kun nehän alkoi jotain ahistelemaan niitä, kyllä, kun kyllä. Ne ei antanut niitä avaimia tai jotain? Joo, siis Telegramin taustajehut on näitä V-kontaktien, eli Venäjän Facebookin perustajia, ja itse asiassa nehän aika paljon teki töitään Suomesta. Siis iso osa Telegramista on fyysisesti koodattu Suomessa. Oh, okay. Oli kesämökki tällä porukalla tuo Saimaan rannalla. Mutta ne on nykypäivänä aika maailmankansalaisia, että vähän missä sattuu milloinkin olemaan. Mitä mieltä sä oot, kun me käytiin tästä Jedidin kanssa vähän aikaa sitten keskustelua TikTokista, kun me ollaan semmoisia vähän niin kuin, no Kiina me tiedetään minkälainen me sensuuri siellä on, mutta sitten kun sä sanoit, että TikTok on niin kuin huono, koska se omistaa... Mä en sanonut näin, mä sanoin vaan, että se on Kiinasta. Joo, ei, mä puhun nyt Jedis, mun kaveri, joka oli se tässä. Joo, niin se sanoi näin. Joo, ei siis sinä. Niin se sanoi, että TikTok se omistaa kiinalaiset, että niinku kiinalaiset sitten käyttäisivät nyt dataa tälleen. Mutta sitten mä aloin miettiä, että TikTokissa on enemmän sananvapautta tällä hetkellä kuin missään muussa amerikkalaisen omistamassa somemaailmassa. Siellä on niinku ihan kuka tahansa saa näkyvyyttä. Tuolle ainoastaan ehkä muutama keissi, mikä nyt saattaa liittyä jotenkin vahvasti Kiinaan, voin olla pois. Mutta tosi, niinku, tosi vähän sensuuri tällä hetkellä TikTokissa. Se on jo vähän jännä, että niinku, se on vähän pistänyt miettimään mua, että onko se nyt sitten silleen. Niin, ja siis kyllähän siis Kiina nähdään tosi isona peikkona, ja ihan syystäkin se on siis diktatuuri, joo, totalitäärinen valtio, siellä on vaikka kuinka paljon ihmisoikeusongelmia, mutta kyllä se nyt samaan aikaan on aika selvästi niinku tämmöistä kauppasotapeliä, ennen kaikkea kuin Yhdysvalloista käsin arvostellaan kiinalaisia softia tai tuotteita tai chipsettejä tai rautaa, kännyköitä, reitittimiä, Huaweita tai mitä tahansa kiinalaisia teknologiayrityksiä. Siinä on tosiaan niin huima ero, mutta kyllä ne samaan aikaan varmasti kantaa huolta siitä, että kuinka yhdysvaltalaiset kännykkävalmistajat tai piirisarjavalmistajat tai Intel tai Nvidia tai AMD pärjää kilpailussa kiinalaisten kanssa. Et se ei ole pelkästään vaan sitä, että ollaan niin kauhean huolissaan, vaan siinä varmaan halutaan myöskin puolustaa oman maan firmaa. Oman maan firma, joo. Entä mikä tämä 5G-juttu oli? Siis mä itse tosi sitä, että mulla on ollut paljon juttuja 5G:n kanssa. Se on mennyt aika isoksikin nämä jutut, mutta siis ennen kuin se 5G rullattiin täällä Suomessa ja muuta, niin Trumpillahan oli, sähän eikö sanonut jotain, että se 5G, niin kuin, jotain, että kiinalaiset yrittää jo 5G:llä niin kuin saada dataa tai jotain, että ne sit yritti estää sitä. Mikä se juttu on? Niin kuin mä en itsekään oikein saanut selvää siitä jutusta. Joo, no se liittyy taas Huaweihin, koska 5G-reititin valmistajia maapallolla, isoja valmistajia on 3. Eli sun pitää valita, että ostatko 5G:si Ruotsista, Suomesta vai Kiinasta. Tässä on vaihtoehdot, eli Ericsson, Nokia tai Huawei. Kun perinteisesti yhdysvaltalaiset on aina hallinnut teknologiaa ja aina löytyy joku paikallinen valmistaja, niin yhtäkkiä ne on tajunnut, että heille ei olekaan enää paikallista valmistajaa, ne on myyty maailmalle. Tärkeimpänä Alcatel Lucent, joka oli yhdysvaltalais-ranskalais-kanadalainen firma, jonka Nokia osti 5 vuotta sitten. Ja sen takia tämä 5G-osaaminen on niin keskittynyt nykypäivänä. Ja tämä varmaankin on se syy, minkä takia ne niin kuin kantaa kovasti huolta, että ei Huawei nyt sitten pääse maailman valtiaksi samalla lailla kuin he ovat aikaisemmin olleet tämän 5G-varjolla. Mikä rooli sitten Suomella on, kun mä kuulun, että Nokia on yksi niin kuin isoimpia 5G-valmistajista. Mikä, tiedätkö yhtään, mitä prosenttimääräisesti, kuinka paljon Suomella on niin kuin näistä 5G-stä? Niin kuin? No en niin tarkkaan tiedä. Sen tiedän, että patentteja, 5G-patentteja on eniten Huaweilla. Toiseksi eniten Nokialla ja kolmanneksi eniten Ericssonilla. Okay. Mutta se nyt ei kerro vielä niin kuin bisneksen määrästä ja markkinoiden niin kuin tilanteesta. Mutta se on hullu, että Suomi, niin pieni maa kuin Suomi, kilpailee niin kuin Kiinan kanssa. Niin, ja se on jännä, kun tietysti Nokia kännykkävalmistajana oli niin huikean iso ja huikean näkyvä kaikkialla maailmassa vielä niin kuin 10 vuotta sitten, itse asiassa 10 vuotta sitten vielä, ja nyt se on niin tehokkaasti hävinnyt, mutta se mitä ihmiset ei näe on se, että riippumatta siitä missä päin maailmaa sä oot, niin se sun iPhone tai Android menee nettiin todennäköisesti tai isolla todennäköisyydellä Nokian tukiaseman kautta. Sä vaan et mistään näe sitä, että se on Nokian tukiasema, joka sut 4G:hen, 5G:hen. Eikö ne ostanut Siemensin pois siitä? Sehän oli ennen Nokia Siemens Networks. Kyllä. Et kun mä menin sinne joskus töihin, mä olin siellä 1,5 vuotta, niin se oli silloin just vissiin ostettu. Tämä oli se vaihe, kun Nokia myi kuolevan kännykkäliiketoimintansa Microsoftille. Oliko se nyt 5 miljardia se dollaria se summa, ja näillä rahoilla sitten ne osti Siemensin ulos Nokia Siemensiltä, ja sitten sen jälkeen osti Alcatel Lucentin. Ja tämä Alcatel Lucent-diilihän on mielenkiintoinen, sitä kautta Nokialle tuli vaikka kuinka paljon mielenkiintoista teknologiaa, mutta ehkä mielenkiintoisin yksityiskohta on se, että Bell Labs, tutkimusorganisaatio, päätyi osaksi Nokiaa, ja sitä kautta Nokialla tänä päivänä on, miten tämä nyt meni, 3 Turing Awardsia, 4 Nobelia tai 3 Nobelia, 2 Grammyä, 1 Emmyä ja 1 Oscar. Nokialla on Oscar. Oh, okay.
Se on hullu. Ja yksi juttu, että mulla tuli koko ajan mieleen asia, mitä mä haluan kysyä sulta, mutta yksi on totta, kun puhuttiin tuossa äsken NSA-CIAista, niin mä oon kuullut tällaista, että Dark Web, kaikki tietää, jos ainakin mun seura kaikki tietää, mikä on Dark Web, mä oon puhunut siitä monta vuotta jo koko ajan, niin tota, että Amerikan valtio rahoittaa sitä Dark Webia, niin oliko se, mä en tiedä minkä organisaation kautta, oliko se CIA vai ilmavoimia, joku, ilmavoimia, joo, että miksi ne rahoittaa Dark Webia, eikö se ole vähän outo juttu? Ei se ole yhtään outo, se on jälleen kerran esimerkki teknologiasta, joka on vähän niin kuin, käytetään tämmöistä termiä kuin kaksoiskäyttötuote. Se ei ole ehkä nyt ihan tarkka mätsi tähän, mutta se kuvaa. Kaksoiskäyttötuotteet tarkoittaa sotilasmerkityksessä tuotteita, joita voi käyttää vaikka aseisiin, tai sitten voi käyttää johonkin rauhantarkoitukseen, mutta ne on niiden käyttöön rajoitettua tai luokiteltua sen takia, että niitä voidaan käyttää sitten vaikka ydinaseiden valmistamiseen. Eli esimerkiksi tietynlaiset sentrifuugit, jonka avulla voi rikastaa uraania, on kaksoiskäyttötuotteita. Niitä voi käyttää ihan rauhanomaisesti ydinvoimaloissa, mutta sitten voi tehdä myöskin ydinaseita. No, torri tai reitit, onion reititysverkot on esimerkki teknologiasta, jota voidaan käyttää pahaan, eli siellä voidaan olla nimettömiä ja pyörittää rikollisia saitteja, myydä aseita ja kaikkea tämmöistä ikävää. Mutta sitten samaan aikaan se on äärimmäisen tärkeä maille, jossa sananvapaus on rajoitettu, jossa toisin ajattelee, että ei saa ääntään kuuluviin, ei voi organisoitua, jota jahdataan, jotetaan kiinni ja tapetaan. Niin tämmöinen teknologia mahdollistaa, että siellä voi orgaanisesti se maa, sen maan aktiivisesti nousta esiin ja kommunikoida ja järjestäytyä ja yrittää saada se maa demokraattiseksi. Tämä on se syy, minkä takia tämmöisiä teknologioita on luotu, ja tämä on se syy, minkä takia torri ei ole paha. Torri on teknologia, ihan niin kuin bitcoin tai kryptovaluutatkaan ei ole paha. Toimiiko siihen? Mä muistan silloin, kun mä olin joskus F-Securella duunissa, joskus nuorempana analystina. Mä muistan, että silloin liikkui jotain huhuja siitä, että torverkon siihen aikaan pystyi, kun se oli niin paljon pienempi, niin tiedustelupalvelut pystyy myrkyttämään sen silleen, että ne tuo sinne hirveästi nodeja sinne, sinne tota verkkoon, ja sitten ne aina katsoo aiemman, että onko se toinen tornode vai onko tämä niinku jonkun kone, ja sitten sitä kautta, mitä enemmän sä teit requesteja sinne, niin sut pystyttiin träkkäämään, niinku. Että toimiiko sellainen vielä vai? Ei oikeastaan toimi. Torri on, se muuttuu se protokolla koko ajan, on muuttunut aika paljon siinä aikana. Tätä on yritetty vaikeuttaa monella tapaa, mutta edelleenkin se perusongelma, että kuka vaan voi pyörittää torrin exit-nodeja säilyy. Ja siis exit-nodet on ne, mistä se torriliikenne sitten poistuu sieltä torverkosta ja siirtyy, jos sieltä otetaan yhteys reaalimaailman normaaliin verkkoon, niin exit-node näkee kaiken sen liikenteen. Se ei kieltämättä näe, että mistä se tulee, eikä että kuka tämä on, mutta sitä kautta voi kerätä liikennettä ja on ilmiselvää, että tiedustelupalvelut pyörittää exit-nodeja. Ne saa sitä jotain hyötyä, mutta mitään täydellistä kuvaa kaikesta torverkon liikenteestä ei kellään ole. Ja torrissa pyörineitä rikollisia palveluita, varmaan nyt tunnetuimpana Silkkitie ja Silk Road, joka oli vielä paljon isompi yhdysvaltalainen palvelu, niin tämmöisiä niin kuin takedowneja, joissa on löydetty näiden saittien oikea paikka, missä ne fyysisesti pyörii, niin näitä on ollut ihan kourallinen, alle 10, mikä on kuitenkin niin kuin aika pieni määrä ottaa huomioon, kuinka paljon siellä on liikennettä. Tuossa Viktor kysymys hyvän kysymykseen, en tiedä yhtään tästä, kun tästä lukee. Eikö joskus ollut uutisissa siitä, kun Suomessa Yhdysvaltojen suurlähetystössä on ollut tai on jonkin verran NSA-työntekijöitä? On hyvin voinut olla uutisia, mutta en osaa sanoa. Mun mielestä on aika ilmiselvää, että siellä, siis kun siellä tietysti on töissä tiedusteluihmisiä, niin miksei siellä olisi NSA-kin tiedustelijoita, että hyvin todennäköisesti. Ja sitten joku sanoi, että eikö Nokialla ollut touchscreen-patentti? On varmasti ollut vaikka kuinka paljon. Itse asiassa Nokiahan teki jo 2005, eli pari vuotta ennen iPhonea, hyvin iPhonein näköisen luurin. Mä oon kuullut vähän salaliittoteoria just tästä, että Steve Jobs olisi niin kuin NS vähän pöllinyt se just Nokialta se touchscreen-patentti. Sen oli yksi Nokian entinen työntekijä, joka sanoi, että se oli niin kuin haastattelussa, että se oli keksinyt sen touchscreen-jutun, ja sitten se oli näyttänyt sen Steve Jobs. Jotenkin tälleen se meni, mä en tarkalleen muista, ja sitten se olisi... Mä en tiedä siis tästä, että kui tosi se ihminen puhuu. Kuulitte sen täällä ensimmäisenä. Nokian patentit vietiin ja Apple teki. No niin, katso, sieltä tuli. jotain informaatio oli kuitenkin. Tästä. Ei niin, muistan silloin, kun me oltiin F-Securella duunissa, niin sä kerroit aina hyviä tarinoita. Niin voiko sä nyt kertoa joku storin? Sellaisen, niin kuin oli se joku rikollinen siellä Baltiassa, kun sen seinä räjäytettiin, kun panssariovesta ei päästy sisään. Joo. No se on hyvä keissi kyllä, joo, koska tosiaan kun ajatellaan niin kuin verkkorikollisia, niin siellä on monennäköistä vipeltäjää, mutta kaikkein suurimmat ongelmat tulee näiltä rahaa tekeviltä verkkorikollisilta, eli pankkitrojalaisilta tai luottokorttivarkailta tai lunnastrojalaisjengeiltä. Ja tämä keissi, mihin sä viittaat, liittyy nimenomaan yhteen porukkaan, joka pyöritti phishing-hyökkäyksiä, eli käytännössä vei ihmisten luottokorttinumeroita ja myy niitä eteenpäin sitten suurissa erissä. Ja tämä
nimenomainen kaveri oli varustautunut siihen, että se jää kiinni. Eli sillä oli rakennettu tämmöinen niin kutsuttu dead man switch, minkä avulla, jos joku tulee ratsaamaan sen kämpän, niin sillä oli rakennettu rautaovi, jonka murtaminen kestää niin kauan, että se ehtii tuhota kaikki tiedot. Ja kun sille sitten oikeasti tehtiin ratsia, tämä oli Latviassa, niin paikallinen poliisi yritti useimman minuutin tulla ovesta läpi eikä päässyt, jolloin ne lopulta sitten tuli seinästä läpi siitä oven vierestä. Ja siinä aikana se oli ehtinyt sitten, sillä oli tämmöinen niin kuin sähköverkkovirtys, joka johti verkkovirtaa suoraan sen kiintolevyihin. Se oli ehtinyt tuhota tietonsa. Sitten se oli siellä, niin joo, ja sitten se oli kerännyt muistikortteja, ja se oli kattilallinen muistikorttia levyllä. Wow. Ja sitten sitä kyseltiin, ja kännykä tietysti siellä kanssa. Selvästi paremmin varustautunut kuin Kim.com tuossa niin. Tilanteessa. Joo, mä muuten tavannut myöskin Kim.comin. Ah, joo, ei saanut puoleksi suomalainen kanssa. Juu, mutta ei puhu, mä itse asiassa yritin vähän niin kuin tsekata, että kuinka hyvin Kim.com puhuu suomeen, mutta hän on viettänyt lapsuutensa tuolla Turun lähellä kesämökillä usein, ja kyllä se vähän vielä muistaa sanoja, mutta hänellähän on siis suomalainen äiti. Joo, joo, niin onkin. Ja sehän on kuitenkin hengannut suomalaisten kanssa just näiden formulakuskien. Kyllä, ja kyllä, mutta ei se kieltä puhu kuin ihan muutamia ihan sanoja. Joo, mäkin pelasin Kim.comin kanssa Fortnitea. Se kysyi, joo, se seuraa mua Twitterissä sen vissiin tuon emulaattoriprokkiksen takia. Niin, se oli ihan hauska, mutta joo, ei puhunut suomea yhtään. Ja oli ihan hirveä pingi, kun se asui Uudessa-Seelannissa. Niin silleen, joo, mä joskus olin käymässä siellä päin, niin otin yhteyttä ja käytiin syömässä lounasta, mutta kyllä se on vähän niin kuin katkera kaveri, kun se sitä selitti, että hän niin kuin on ollut kova yrittämään koko ikänsä ja tehnyt niin kuin helvetisti duunia ja pyörittänyt isoja bisneksiä. Ja hän ei ole eläissään pyörittänyt mitään toimintaa Jenkeissä, sillä ei ollut ikinä yhtään firmaa, joka olisi perustettu Jenkeissä. Hän ei ole eläissään itse käynyt Jenkeissä ja nyt kuitenkin kaikki miljoonat, mitä hän on niin kuin rakentanut, niin on Yhdysvaltain käsissä. Et ne on kaikki nyt sitten otettu haltuun. Niin se mega-uploadi vai? Umas mega-uploadi kaikki ja megapornit ja kaikki muut palvelut. Mitä miten se oikeuskeissi sitten lopulta meni? Että päättyykö se sitten ikinä? Ei, se on kesken vielä. Vieläkin kesken. Sehän on ooo. Se varmaan haarautuu aika moneen haaraan, mutta ei mikään ole kai valmista. Sitten siis edelleenhän Kim.com on tälläkin hetkellä Uudessa-Seelannissa ja se mitä jenkit haluaa olisi saada se sieltä luovutettu Yhdysvaltoihin, että se voitaisiin oikeus tapaus käydä sitten Yhdysvaltoissa. Sehän on tosi paljon nyt Joe Bidenia vastustanut, kun se oli ilmeisesti yksi niistä takapiruista, joka hoiti sitä keissiä, että se mega-uploadi vedetään alas. Se aina haukkuu sitä Twitterissä hirveästi. No, mutta se vaihtoehtokin on aika huono. Niin. Mutta tuossa kun sä puhuit tuossa phishingista siitä latvialaisesta, joka kävi, niin mä haluaisin kertoa, että tässä tuli kaksi päivää sitten mun trendaaviin tämmöinen video. Tämä on suht tunnettu tubettaja. Ja tämä video on kerännyt nyt, Venäs, paljon se on kerännyt? Se on nyt kerännyt, onko paljon sinua? 87 000. Joo, ihan pari päivää sitten ladattu video. Ja tässä se lukee, että mua yritettiin huijata todella ovelasti. Mä haluan jossain hetken katsoa tämän, että mitä mieltä sä oot tästä näin. 2020, kun mä kuvaan tätä videota, ja tää mun aihe, mistä mä puhun, on tapahtunut tänään. Päälle. Mua yritettiin huijata, tai multa yritettiin kalastella tosi ovelasti mun Instagramin käyttäjätietoja, eli pistän vähän eteenpäin, koska tämä on suht pitkä video, mutta tässä sanoi, että sille oli tarttu yhteistyöehdotusta, 1 000 euroa ja tällaista näin. Ja sitten se oli antanut, että se tekee Caprisanin puolesta yhteistyötä ja sitten oli laittanut, että kaikki tiedot löytyy Caprisan Instagramissa, mikä oli ihan oikea Instagram, Caprisan Instagram, mutta sitten siinä oli laitettu linkki siihen sähköpostiin, että tästä sä pääset näkemään, että niinku lisätieto siitä, että miten se yhteistyö toimii. Ja sitten kun se oli avannut tämän linkin, niin se oli avannut Instagram oli auennut. Mutta silleen, että se pitää syöttää se käyttäjätiedot, se oli tajunnut, että se on valmiiksi kirjautunut siinä, että miksi se ei ole tässä kirjautunut. Ja sitten tässä sä vielä sanoi, miten ovelasti se oli. Hei, tämähän on Instagramin kirjautumissivu. Tää vaan varmaan pyytää mua kirjautumaan niin kuin Instagramiin, että mä näen sen postauksen, jos se tuleekin sitten se juttu. Tää ei ole virallinen Instagramin kirjautumissivu, koska jos tää olisi, niin tää menisi suoraan siihen postaukseen. Koska mä oon tällä koneella
kirjautunut Instagramiin, joka johtaa siihen, että kun mä kirjoitan instagram.com, niin mulla pamahtaa tähän mun Instagram-fiidi. Toisekseen, tätä linkkiä mä en tuu näyttää teille, miten te pääsette tähän sivulle, mutta tää osoite on tämmönen. Eli instagram.com piste, oli kyllä taitavasti joku teksti, tehty. Piste, joku pääte, kautta accounts, kautta login. Ja toi, mikä tuossa keskellä on, mikä on sensuroitu, niin se oli taas se, mikä soitti mun hälytyskelloja. Tää domaini ei ole mitenkään liitoksissa Instagramiin, ja todennäköisesti tää phishing-sivusto toimii silleen, että jos mä nyt kirjoitan tähän vaikka, että noin, ja sit mä kirjoitan mun salasanan noin, ja mä painan kirjaudu sisään, niin se lähettää sen suoraan tonne palvelimille, jolla tää, joka on lähettänyt tän huijausviestin, saa mun Instagramin tunnukset haltuun. Mitä mieltä sä oot? Onks toi yleistä? Siis tää on vielä tosi fiksu tubettaa, että se tajus tän kika heti, mutta aika moni voisi mennä tommoseen. Kyllä joo. Propsit, että se heti tajus sen. Tässä joo, ehkä niinku erikoista oli se, että siis poikkeava oikeastaan se, että se oli näin lokalisoitu, että se oli täysin suomenkielinen, selvästi oikeastaan targetoitu. Että siinä varmaan haluttiin viedä nimenomaan hänen tunnuksensa, että kuka tämä hyökkäin nyt sitten olikaan, niin se varmaan oli suomalainen. Joo, ja se puhuu tuossa vielä, että tärkein on se kaksoisturvasysteemi, että se vahvistus, oliko se käynyt, että se pitää aina aktivoida, ettei vaikka saisi salasana, niin pystyisi tehdä semmoista. Kun mä tiedän, miten arvokkaat nämä on. Nyt jengi miettii, miksi ne haluaisi varastaa tuommoisen käyttäjän. Mutta sanotaan, jos on vaikka verifioitu käyttäjä, se mulla on verifioitu käyttäjä Facebookissa, ja mä haluaisin mennä kohta siihenkin ja Instagramissa tälle, niin pelkästään se verifointimerkki on monen tuhansien euron arvoinen. Joo, ja tässä niin kuin ehkä tyypillisin, mitä tämmöisillä tileillä tehdään, jos niillä on siis paljon seuraajia, on se, että niiden kautta sitten levitetään haittaohjelmalinkkejä. Eli kuvitellaan, että joku iso stara, vaikka nyt sulta viedään tili, ja sä lähetät seuraajille, että hei, mulla on uusi peli, tai mulla on joku uusi appi, tai imuroikaa tää. Ja se onkin sitten joku haittaohjelma. Vaikka joku lunnastrojalainen, joka kryptaa kaikkien tiedot saman tien ja pyytää bitcoineja. Niin tämähän on aika ilmiselvä reitti, mikä toimii. Et kun on niin paljon seuraajia ja on niin kuin luotettu tili ja verifioitu tili, se on rahan arvoinen tämmöiselle hyökkäjille. Mulla on tullut tuossa viime aikoina vastaan sellaisia kryptoskämmejä, että on kaapattu tosi ison tubettajan tiliin, missä on satoja tuhansia, ja siellä pidetään mukaan tämä kryptoshouta, että nyt voit päästä sijoittaa kryptovaluuttoihin, ja skämmätään ihan niin kuin kypäläjengiä. Kyllä, joo. Itse asiassa YouTubessa pyörii koko ajan tämmöisiä live-lähetyksiä, jotka niin kuin näyttää, että ne olisi livejä, ja siellä on just joku tunnettu ihminen, oikeasti noita nauhoituksia jostain konferenssista, niin vaan niin kuin näyttää liveltä. Sitten siinä on koko ajan giveaway, että lähetä meille kryptovaluutta, niin tuplataan se saman tien. Ja niillä saattaa olla 100 000 seuraajaa, jotka on kaikki botteja. Ja sitten kun se tulee oikea ihminen, niin se katsoo, että 100 000 ihmistä seuraa tämmöistä, että tämän täytyy olla oikea. Niin, just tällaista on tullut vastaan. Täytyy se jostain bottetti tähänkin seuraamaan. Miksi täällä ei ole seuraa? No niin. Mutta siis toi just, että mullakin on tullut näin. Mulla on tullut tämmöisiä. Tätä mä en tiedä oikein. Mä yrittänyt arvata, miten tämä toimii. Mutta tässä on niinku mun slimmin verifioitus Facebook-sivu. Tähän tuli niinku yhtäkkiä tuli kuukauden ajan, tuli joku 10, tiedätkö, näitä niinku joka toinen päivä eri henkilöitä tuli sanoa, että me tarvitaan sulle mainostus. Sun sivulla, jossa mainostat, tiedätkö, pari linkkiartikkeliä kuukaudessa, niin saat tiedätkö, pari tonnia ja tälleen näin. Mutta sitten ne pyytää, tiedätkö, mä ignoraan siinä, mutta näitä tuli niin paljon, että okei, mä katson, miten tämä toimii. Et mä sanon, okei, joo, että mitä pitää tehdä. Sitten se käski meni johonkin Facebook-asetuksiin ja johonkin tuolla ja antaa joku lupa sille, että mä tajusin, että niinku, no. Joo, okei, ne haluaa päästä tiedätkö, käsiksi tähän. Mutta onko joku syvempi juttu, että miksi ne on sitten vaivautunut niinku, tekemään Facebook-accountin kirjoittamaan mulle ja niitä on 10, 12, nämä kaikki sama henkilö, vaikka kaikki vaan yrittää eri henkilöitä, jotka niinku, tulee tekemään näitä tarjouksia, koska ne tekstit vähän vaihtelee jokaisessa, mutta sama formaatti niissä on. No osa näistä on kyllä automatisoituja, eli siellä on vaan valmiit skriptit ja yritetään niin kuin mahdollisimman suurta uhrimäärää luottaen, että aina 1 000 uhrista menee halpaa, mutta sitten osa on kyllä ihan tälleen. Niin mulla tulee mieleen sellainen vanha keissi, minkä mä tutkin silloin, kun mä olin duunissa teillä, niin oli sellainen, että siellä oli joku porn.jpg.exe, ja sitten kun sä käynnistit sen, niin se avasi kuvan, minkä nimi oli idiot.jpg, mutta se asen samalla sen payloadin sitten sinne. Kyllä. Ja sitten en mä tiedä, saatko sä kertoa tässä lähetyksessä O-kasvikeissiä? Voi vitsi, onpas vanha tapaus. Joo. Okay. Mutta se oli mun mielestä niin huumoristinen se, että kun sillä oli se tatuointi. Joo, kyllä. Joo. Kyseessä oli yksi ensimmäisiä suomalaisia haittaohjelmakoodareita, joka oli kansainvälisen rikosjengin jäsen, koodas haittaohjelmia jengillä, jossa oli sitten muilta maalta jäseniä, muun muassa Englannista. Ja sen nickname, millä se sitten pyöri siellä ryhmissä, oli O-kasvi, eli oppiumkasvi, siitä se tuli. Ja eikö se sen verran keskeytä, että eikö ne pyytänyt sutkia johonkin niiden verkkoon juttelemaan tai jotain tällaista? Joo, siellä oli Irkki. Joo, joku tällä, joo. Ja
Sitten lopulta, kun tämä case edin tutkintaan asti, Scotland Yardi käynnisti tutkinnan Englannissa ja Suomessa sitten keskusrikospoliisi ja sitten paikallispoliisi, tämä oli tuolla Länsi-Suomessa päin tämä, mistä tämä kundi asusti, niin kävi pidättämästä kaverin ja väitti, että sä oot tämä kansainvälinen hakkeri O. Kasvi ja se sitkeästi niin kuin kiisti kaiken, että ei oo, ei oo. Ja tämä paikallispoliisi tutki sitä keissiä ja se oli tutkintavankeudessa jonkun aikaa ja sitten lopulta niin kuin katteli sen vanhempia paperit, sillä oli niiden pohjia, sillä oli jotain autovarkauksia tai jotain tällaista entuudesta. Ja se katteli sen aikaisempia pidätyspapereita ja siellä oli tuntomerkit mukaan lukien tatuoinnit ja sillä oli tatuoitu O. Kasvi johonkin tähän käteeseen. Jos sä niinku teet verkkorikoksia ja valitset jonkun tämmöisen salanimen itsellesi, niin älä tatuoi sitä käteen. Se on niinku mun vinkki. Joo, toi on ihan totta. Ja mä olisin puhut tästä vielä internetsensuurista. Et miten internetsensuuri vastaan pystyy taistella? Et sanotaan, miten sä taistelisit internetsensuuri vastaan, jos sä saat sun viestin perille ja algoritmit yrittää jollain tavalla sensuuri. Yksi mun tapa on, esimerkiksi mä tiedän, että algoritmit YouTubessa tunnistaa puheen, nehän kääntää sen tekstiksi ja sitten ne pystyy katsoa, mitä sä oikein puhut. Mutta yksi tapa, että mä teen sen nopeasti, puhun nopeasti, että ne pystyy saada sitä tälleen näin kiinni. Mutta kyllä luultavasti nekin tulee yhtäkkiä pian älykkääksi, ne pystyy hidastamaan tätä ja sinne pystyy. Mutta niinku, mulla on omi keino, mitä me yritetään taistella sitä vastaan. Mutta mitä sä pystyisit taistella tällaista? No jos ajatellaan ihan kommunikaatiota ihmisten välillä. Eli ei mitään tämmöistä massakommunikaatio kaikille, vaan vaikka meidän välillä, niin salaus toimii. Me ollaan keksitty semmoiset salausalgoritmit, jotka on murtamattomia nykyteknologialla. Et jos niin kuin lainataan Edward Snowdenia, niin encryption works. Ja tämä on ihan helppo todistaa sille, että kun me katsotaan niin kuin nykyajan tehokkaimmat salausalgoritmit, niin ne on niin tehokkaita ja käyttää niin pitkiä avaimia ihan lyhyenkin viestin salaamiseen. Esimerkiksi vaikka WhatsApp salaa jonkun ihan huuhaa viestin niin pitkällä avaimella, että vaikka me kerättäisiin koko maapallon kaikki tietokoneet murtamaan vain sitä yhtä WhatsApp-viestiä, kokeilemaan kaikki ne avaimet, niin lopulta ne kyllä saa ne kaikki kokeiltua, mutta siihen menee satoja miljoonia vuosia. Joo, se on lähes se riittää, niin kuin, että 100 miljoonaa vuotta, ei se meidän WhatsApp-viesti niin salainen ole, että niin kuin silloin 100 miljoonan vuoden kuluttua enää mitään merkitystä. Aurinko sammuu ennen kuin niin, saattaa sammua aikaisemmin. Ihan voidaan niin kuin osoittaa, että siis mikään salaus ei ole murtamaton, mutta niiden murtaminen kestää niin kauan, että sillä vaan ei ole enää väliä. Mutta se on sitten vaikeampi toteuttaa, kun halutaan tehdä kommunikaatiota, että sä et vaan halua kommunikoida jonkun toisen ihmisen kanssa, vaan sä haluat lähettää viestin koko maailmalle, sosiaalisen median kautta tai jonkun muun kautta. Et siellä nämä algoritmit sit kyllä kieltämättä rajaa sitä, mitä ihmiset näkee ja mitä, miten tehokkaasti se viesti leviää. Ja siihen ei oikein kauheasti vastakeinoja ole. Ja sen takia on hyvä, että meille tulee niin kuin uudenlaisia alustoja, että se ei pelkästään ole vaan jotain Facebookia tai Twitteriä. Eikö Amerikka nyt sen jonkun allekirjoittanut sen lain, että puuttuu nyt noihin, vai oliko se executive order? Mä en muista, että ne puuttuu noihin somejätteihin nyt, kun ne tavallaan rupeaa, kun nehän ei, sähän et saa olla julkaisija ja niin kuin, oliko se miten se on, kontentin tuottaja samaan aikaan, niin kuin, että ne ei saisi kontrolloida sitä, niin kuin sitä feedia ollenkaan. Tässä on kyse Trumpista jälleen kerran. Sieltä kun Twitter rupesi aktiivisesti lisäämään Trumpin twiitteihin kommentteja, fact-check-kommentteja, niin Trumpi tietysti suuttui siitä. Mutta et sä näe tuossa ongelmaa, että sit jos sitä Twitteriä johtaakin sit joku sellainen radikaali äijä, ja sitten se rupeakin pistämään niitä fact-check, niin toihan tosi vaarallista, että sä laitat, vaikka nyt, kun aina kun tehdään tällaisia fact-check-juttuja tai tällaisia sananvapausjuttuja, niin aina on hyvä tarkoitus. Sitten kun tulee seuraava pamppu johtoon, mikä onkin ihan eri puolella, niin sittenhän se niinku muuttuu se dynamiikka täysin, niin sen takia mä oon itse ainakin huolissaan. Siis yksi huomaa, esimerkiksi Twitteri ei sensuroi viestejä, se ei siis poista viestejä, se vaan tägää ne. Niinku, tässä on lisätietoa tähän aiheeseen liittyen, riippumaton tieto tähän liittyen. Ja mun mielestä se on, niinku, tää on vähän vaikea asia, meillä ei ole niinku täydellistä ratkaisua. Kaikki on niinku vaihtokauppoja, että joko me voidaan antaa kaikille olla ihan täys villi länsi, eikä me sitä haluta, tai sitten pitää niinku täysi totalitäärinen kontrolli niinku Kiinassa, eikä me sitäkään haluta. Mutta joku tämmöinen, niinku, että tulee joku tagi, että tässä twiitissä on nyt kiistanalaista tietoa, sä voit lukea riippumatonta tietoa tähän aiheeseen liittyen täältä, niin okei. Mun mielestä se on ihan hyvä kompromissi. Mutta uskon, se ongelma, isoin syy, miksi Trump suuttui siitä, oli, että yhdessä sen fact-checkissä oli CNNin artikkeli siitä, että se on sen kilpailija, niin kuin, että toi oli vähän, niin kuin, toi oli aika, meni mun mielestä vähän, siinä oikein haettiin semmoista, tiedätkö, että bensaa liekkiä, että okei, ei se, että sä yhtäkkiä laitaisi fact-checkin johonkin Trumpin tiviin, mutta se on vielä CNNin artikkeli, niin kyllä mäkin suuttuisin oikeasti siinä vaiheessa. Niin siitähän on tutkittu, että CNN on kirjoittanut, kun kaikki artikkelit, niin 93% on negatiivista Trumpille ja 7% positiivista. Ja Foxilla varmaan täsmälleen
päinvastoin. Niin, no, mutta sekin on siis, se on, no ne kaksi eri puolta tässä vaiheessa, tiedätkö, että ei sit voi lähteä väittelemään, niin, että et, kun... Et, niin, kun, niin ei, mä tarvitsen, sen takia mä luen kaikki, että mä en luota sille enää mediaa oikein. Mutta mä mietin sitä niin kuin lain kannalta, okei, mä ymmärrän, että jengi sanoo, okei, että se on yksityisyritys, se saa päättää, mitä se laittaa sinne, mutta samaan aikaan onhan vaikka Suomessa baaritkin on yksityisyrityksiä, mutta et sä voi pitää päästä kaikki sinne, että sä voi sanoa, joo, mustaihoset ei pääse tänne näin, hei, sä ajattelet tolleen noin, sä et pääse tänne näin, että kyllähän se voi ajatella silläkin tavalla, että se laki pitäisi koskea myös niin kuin, jollain tavalla niin kuin noihin isoihin someyrityksiinkin, että se sananvapauslaki. Joo, ja tämä on kaikki uutta, että tämmöinen niin kuin kaksisuuntainen kommunikaatio on niin iso mullistus, kun me ollaan niin kuin aina aikaisemmin saatu media tosiaan, niin kuin, että joku luo sen ja kaikki katsoo sitä samaa mediaa. Yhtäkkiä kaikki voi luoda uutisia ja kaikki voi jakaa tietoa. Tätä ei koskaan aikaisemmin ihmiskunnan historiassa tapahtunut, niin ei se ole ihme, että se ei ole ihan helppoa, että on vähän ongelmallista. Mm. Mutta joo, mutta toi just, niin, no okei, no ei mennä siitä sen pidemmälle, mutta tota, yksi, mitä mä haluan puhua, on, että identiteettivarkaus. Mua se on jännä juttu, että sehän on ihan sairaan iso ongelma oikeasti. Se on mittakaavalta kuin rahallisesti. Se oli niin monta miljardia, mä en enää pysy edes päässä, niin kuin, että miten paljon sillä tehdään rahaa, pankit menettää rahaa, mutta sit ollaan tosi hiljaa jostain syystä. Miksi? Identiteettivarkaus, ja jengi on tosi fiksu, että jengissä nämä tämmöiset tietyt jengit ja tämmöiset osaa tosi taitavasti tehdä identiteettivarkauksia, ja sitten esimerkiksi kuullut tällaisia, että tämmöiset postin jakelijoille maksetaan vähän ekstra, he anna vähän tietoa, hetuja ja tämmöisiä, ja sitten myydään niitä tietoja netissä ja tehdään omat luottokortit tälleen näin. Mä tiedän jonkin verran, miten tuo identiteettivarkaussysteemi toimii, mutta en todellakaan, niin mä tiedän vain ihan perusjutut, että miten paras tapa estää tämmöisiä identiteettivarkauksia, sille, ja mitä sä voit tietää, että sä oot joutunut semmoisen uhriksi ennen kuin sun pankkitili tyhjentyy, koska onko se edes mitään tuommoista keinoa, koska niin, en mä keksi, jos joku yhtäkkiä lahjoittaa, jos mä lähetän niin kuin posti ja sitten siellä mun hetu näkyy ja sitten joku lahjoaa sen postikuski ja antaa, niin mitä tuommoisesta tilanteesta pitää tehdä, ja kuinka iso ongelma se identiteetti, vaan tuleeko se vähentyy vai lisääntyy tulevaisuudessa? Joo, kyllä se on iso ongelma, mutta se on monessa muussa maassa paljon isompi ongelma kuin Suomessa. Et kyllä se täälläkin on ongelma. Johtuu pitkälti siitä, että me esimerkiksi käytetään tätä hetutunnusta vähän joka paikassa. Ja siis yksi neuvo on se, että ei kannata laittaa sitä hetua joka palvelu, joka sitä kysyy. Tuolla sillä tubettajalla Pasi Viherahalla oli tällainen keissi. Se just oikeudessa sai tuomion sille kaverille. Se oli se hetulla tilannut sinne Jehovat ja pizzat ja kaikki, mitä ikinä keksii. Niin kuin, ja, siis niin kuin yli vuoden putkeen. Ja tosi moni palvelu pyytää hetua, vaikka ei ole mitään järkevää syytä, eikä sitä pidä silloin antaa. Ja puhelimessa se mua, että DNA joskus pyysi muut, vai oliko se, sori mä en sano nimeä, mä siis saattaa olla joku toinenkin puhelin, mä enää muista. DNA, mutta DNA. siis mun oma ihmis-DNA, mä seivasin itse, niin ei, mutta niin se oli vähän jännä, että niin puhelimen kautta. Ja mä voin tietää oikeasti, kuka se sieltä soittaa, tiedätkö, niin kuin, mä en luota tommosia, missä pyydetään puhelin kautta heti. Kyllä, mutta sitten muita tämmöisiä juttuja, niin että mistä voi huomata, että jotain kummaa on tapahtumassa, niin nämä Suomessa nähdyt keissit melkein aina liittyy siihen, että ihmisen nimi ruvetaan ottamaan lainoja tai pikavippejä tai tällaisia, mikä vaatii, että niillä on käytössään pankkitunnukset. Eli nykypäivänä saadaksesi pikavippiä, sun täytyy joka pikavippipalveluun luoda ensin tunnus, ja se vaatii pankkitunnuksella vahvistamisen. Eli pitää olla ainakin yksi sun pankkitunnus käytössä. Okay. Niihin usein liittyy sitten joku tämmöinen, miten ne on sen saanut, phishing-hyökkäys tai sitten joku reaalimaailman hyökkäys. Ja tämä on yksi niistä syistä, minkä takia pankkitunnukset on niin tärkeitä, että ne voi johtaa identiteettivarkauteen. Ja sitten kun ne rupeaa ottaa sun nimissä lainoja tai jättää jotain maksamatta, mitä ne on sun nimissä ostanut, niin niistähän rupeaa tulla karhukirjeitä. Ja tämän takia ne usein vaihtaa sun osoitteen jonnekin muualle. Ja tämän pystyy estämään. Tämä on semmoinen käytännön vinkki. Eli kun menee postin palveluun, esimerkiksi oma posti-appiin kännykällä, niin siellä pystyy vahvistamaan niin, että sun osoitetta ei voi vaihtaa suoraan sieltä appin kautta, vaan sieltä tulee niin kirjeposti kotiin tiedoksi, että sun osoite on muuttunut. Eli joku ei voi vaihtaa sun osoitetta jonnekin postilokeroon ja rupeaa ostamaan sulle kaikennäköistä sun nimissä ja karhut menee sinne, jos sä et koskaan sitä näe. Sun täytyy, niin kun sä tiedät, jos sun osoite on muuttunut. Joo, toi on hyvä. Hei, kiitos tosta neuvosta. Arvokas neuvo, mutta pitäkää toi tallessa. Toinen juttu, valvontakameraturvallisuus. Et nykään on muotia, että saa valvontakameroita saa halvalla. Jengillä haluaa laittaa niitä omiin kämppiin, kun lähtee lomaan ne tälleen näin. Tuollakin, joo. Ja siis mä muistan, kun mä hankin mun eka valvontakameraa ja toka valvontakameraa, ihan vaan seurataan tälleen. Sitten mä otin ne viikko, mä otin sen jälkeen pois, koska mä ajattelin, että mä yritän lisätä täällä mun omaa turvallisuutta, mutta mulla tulee vaan turvattomampi olo, koska mä koko ajan pelkään, että joku hakkeroi ne kamerat ja sitten ne näkee. Niin kuin, toi on tosi paha, että niin kuin, auttaako sinä, että sulla on kalliimpi kamera vai miten sä voit niin kuin, kameran saada silleen, niin kuin, että kuka ei pysty niin kuin, nähdä sitä sun kameraa kuin vaan sinä, et varsinkin jos sulla on puhelinäppi ja tälleen, että kuinka luote, onko se jos tilasta sitä Kiinasta, kannattaa, pitääkö tilata jostain, tai siis liittyykö se mihinkään sillä, liittyykö se nettiin, vaan miten se toimii? Joo, tämä on hyvä kysymys. Niin kuin paras on hommata semmoinen kamera, joka ei ole internetissä.
Eli semmoinen, joka kuvaa paikallisesti. Mutta sit sä voi seuraa. Sit sä et voi seuraa sitä. Tämä on just se ongelma, että jälleen kerran vaihtokauppa. Että riippuu vähän, mitä sä oot tekemässä. Et, niin kun jos on joku kesämökki ja sä haluat katsoa kännykästä, että onko siellä joku, niin joo, totta niin kai sen on pakko olla netissä. Pakko sitä oikein miten isot yritykset tekee sen sitten? No, isot yritykset tekee kaiken netin kautta. Sitten vaan ostaa semmoisia laitteita, johon ne luottaa. Ja kun ajatellaan niin kun kotikäyttäjää, niin aika vaikea on tietää, mihin voi luottaa. Ehkä semmoinen niin kuin käytännön vinkki voi olla vähän nurinkurinen, mutta se käytännön vinkki on se, että ostaa Googlen Dropcamin tai sitten Amazonin Ringin. Ja Google ja Amazon on just näitä jenkkifirmoja, jotka niin kuin kerää meidän dataa. Mutta tässä tapauksessa ainakin sitten tiedät, että niitä laitteet on tosi hyvin tehty ja ne on laadukkaita. Siellä on maailman suurimmat turvatiimit, jotka on tsekannut niistä reijät, niihin tulee päivityksiä. Niin kuin ne on laitteilla ne on vaikeita hakkeroida. Kieltämättä edelleenkin sä sitten annat tietoa itsestäsi juuri niille samoille firmoille, jotka niin kuin muuttaa kaikki sun datan rahaksi. Tässä, just tämä haluan vielä keskeytä, mutta tätä mä miettinyt. Kun mä sanon ihmiselle, että nykyään kun sä menet vaikka Subwayhin, on sille, hei, rekisteröidy, anna sun tiedot vaan ja saat vaikka euron jotain pienen jutun. Mä vaan nauran aina semmoista, että meneekö jengi tämän halpaa, että niinku, eikö sä ymmärrä, että sun tietoa on paljon arvokkaammin kuin se yksi euro, mitä ne tarjoaa sulle siinä. Onko sä liittynyt Lidlin kanta-asiakkaan? Ei, joo, mä liityn joo, 25 euroa he saa, tiedätkö, hei, kannattaa laittaa tiedot, 5 euroa siitä saa. Mut siis niinku, mietin sitä, että kuinka arvokkaat ne on. Mä oon kuullut, että sanotaan, että se on niinku vuodessa 10 euroa, mutta se tietenkin riippuu, kuinka paljon tietoa sulla riittää sähköpostiosoitetiedot tälle. Mut mä haluan, että ihmiset tietää, mikä arvo on sun tiedolla, mitkä sä jaat ilmaiseksi kaikille eri yrityksille. Mikä se arvo, mitä paljon ne muut yritykset oikeasti tienaa sillä sun tiedolla, mikä sä annat ilmaiseksi tai yhden euron sämpylällä oot valmis antamaan sen pois tai jollain arvonnalla osallistumalla. Mä luin Googlen osavuosikatsausta ja ne listaa siellä niiden tulonlähteet eri paikoista ja Googlehan on malliesimerkki tämmöisestä niin kuin datafirmasta. Melkein kaikki niiden raha tulee datasta. Ja siellä oli tämmöinen mielenkiintoinen pointti, että Google oli maksanut Applelle 9 miljardia dollaria siitä, että ne piti vuoden ajan niiden hakukoneen. Hakukoneena. Siis iPhonein hakukone. Siis kun sä avaat iPhone ja meet selaimeen ja haet jotain, niin se on Google. Google maksaa tästä 9 miljardia taalaa vuodessa Applelle. Kuinka arvokasta meidän data on? No se on niin arvokasta, että Google maksaa 9 miljardia. Siis se hakukone on ilmainen. Sä et maksa siitä mitään. Mutta se data, mitä ne saa sitä kautta, on niin arvokasta. Et se on yllättävän arvokasta. Muistakaa, suppe ei sämpylä euroa. Niin mulla tuli mieleen kans tää, muistamme, että työskenneltiin yhdessä, sä teit joku pressijulkaisun silloin tosta Stuxnetistä. Jep, 10 vuotta sitten. Joo, kesänä 10 vuotta. Joo, koska mä muistan, mä sain sen sampleista, mä oot, mikä helvetti tää on. Ja sit siellä oli se, sä asens sen jonkun rootkitin ja jotain. Niin... Se tuli piffinä, muistatko sen? Se oli piffifaili, eikö linkkifaili, LNK. Niin olikin, joo, taisi olla joo. Eli tota, onko tollasia, niin no sä voit kertoa varmaan katsojille, mikä tää keissi oli, okay. Mutta onko tollasia samanlaisia vielä niin kuin sit tullut sen jälkeen, mitkä hyökkää tolleen strategisiin kohteisiin? No niin, no Stuxnet on esimerkki kyberaseesta. Tässä vähän puhuttiin niin kuin kybersodasta ja näistä, niin se joo. On niin kuin tällaista vähän erilaista sotaa. Stuxnet on sitten oikeaa sodan käyntiä, tai ainakin kyberasetta, jota on käytetty valtion väliseen sabotaasiin. Stuxnet oli jättimäisen suuri, poikkeuksellisen monimutkainen haittaohjelma, joka me löydettiin kesällä 2010, jota tutkittiin koko kesä 2010, ei vaan meille, vaan kaikki maailman tietoturvafirmat käytti kaiken aikansa melkein tämän kanssa, kun se oli niin monimutkainen keissi. Pikkuhiljaa sitten rupesi selviämään, että kyse oli tämmöisestä teollisuusautomaatiohaittaohjelmasta, joka hyökkäsi yhtä tiettyä teollisuuslaitosta kohtaan, ja se teollisuuslaitos oli Iranissa. Tämä on puoliksi iranilainen. No niin, no se oli Natanzin ydinrikastamislaitos, jossa tehtiin ydinaseita. Tai älä tuu meille. Rikastettiin niin kuin Iranin käyttöön uraania. Ja tämä hyökkäysohjelma oli koodannut Yhdysvaltain ja Israelin tiedustelupalvelut. Ja sen avulla tuhottiin sentrifugeja siellä Iranissa. Ja nykypäivänä meidän alalla puhutaan niin kuin ajasta ennen Stuxnetia ja ajasta Stuxnetin jälkeen. Se oli niin, kuin niin huima keissi ja niin kuin miljoona budjetilla tehty projekti, jonka Barack Obama aikana oli siunannut, että tämmöinen tehdään, jolla hidastettiin Iranin ydinohjelmaa merkittävästi silloin 10 vuotta sitten. Ja tämmöisiä keissejä, kyllä me on samanlaisia nähty, ei nyt ehkä ihan niin legendaarisia ja isoja, mutta esimerkiksi 3 vuotta sitten nähty Petja, joka sitten puolestaan oli Venäjän hyökkäys, ja se oli hyökkäys Ukrainaa vastaan, koska Venäjä ja Ukraina on sodassa. Ja sekin oli kyberase, eli tämmöinen haittaohjelma, jonka avulla tuhottiin mahdollisimman laajalti tietokoneita kaikkialla Ukrainassa, ja se hyökkäys oli niin vakava, että se levisi Ukrainan ulkopuolelle myös Suomeen ja muihin Pohjoismaihin, Yhdysvaltoihin, aiheutti enemmän rahallista tuhoa kuin mikään muu haittaohjelmahyökkäys, mikään muu tietoturvahyökkäys historiassa. Eli käsistä lähtenyt ja käsistä karannut venäläisten kyberase, joka aikaan sai jättimäiset tuhot kaikkialla maailmassa. Hitto, tuo cybersota nimi, niin joo, kerro. Mikä se entry pointti oli sillä
ihan niin kuin mielenkiintoista. Joo, tämä Petja oli mielenkiintoinen. Siellä käytettiin paikallista ukrainalaista taloudenhallinnon ohjelmistoa. Vähän niin kuin joku passeli tai joku vastaava, joo, mitä firmat käyttää kirjanpitoon. Jonnet ei muista passeli. Aromipesä ja passeli. Kirjanpitosofta, joka oli tehty Ukrainassa ja jota käytettiin vain Ukrainassa. Ja nämä venäläiset hyökkäjät oli hyökännyt tämän kirjanpitosoftafirman palvelimille, ottanut ne haltuun ja lähetti sieltä virallisen softapäivityksen kaikille sen kirjanpitosoftan käyttäjille, jotka oli käytännössä kaikki Ukrainan firmat. Se, miten se sitten niin kuin levisi sieltä ulkopuolelle, on se, että länsimaiset firmat, jotka teki bisnestä, eli niillä oli paikallinen konttori Ukrainassa, niin vaikka Kiivissä, niille tuli sitten, niiden sisäverkkoon tuli se sama tapaus ja levisi sitten sieltä muihin maihin. Ja tämä oli se, miksi me nähtiin niin suuret tuhot muuallakin. Miten se sitten hyppäsi koneelta toiselle, sellaiseen koneeseen, missä ei ollut sitä? No ne käytti tämmöistä haavoittuvuutta, joka liittyy... Oliko se joku 0D-haavoittuvuus? Se liittyy Eternal Blue-haavoittuvuuteen, joka ei ollut nollapäivää enää silloin, mutta se oli tyypillisesti päivitetty yritysten verkoissa vaan niissä koneissa, jotka näkyy internettiin, mutta kun se oli jo sisäverkossa, niin siellä oli läjäpäin päivittämättömiä. Nyt on liian nörttipuet mulle, tai jo mitään. Nolla D on tällainen hyökkäys, että sitä ei kukaan tiedä. Mä tiedän kavereet, ketkä esimerkiksi meidän entinen kollega, Puolan mies, niin se on tehnyt esimerkiksi muille tuollaisille kansainvälisille yrityksille hommia, niin ne on ostanut ne firmat haavoittuvuuksiin, näitä 0D. Sä voit saada jopa 100 000 tai 1 000 000 euroa, jos sulla on hyvä 0D. Wow. Okei, iso raha. Ja se 0D tai 0-päivä tulee siis siitä, että kun vaikka Microsoft päivittää kerran kuussa reikiä Windowsissa, niin se joka kuukauden toinen tiistai on päivityspäivä, silloin tulee päivitykset, ja kun se päivitystiistai on ollut, jos sit jotain niitä reikiä hyödynnetään vaikka 5 päivän kuluttua, niin se oli siis 5 päivää aikaa päivittää sun Windowsi ennen kuin sinne joku hyökkää. Ja 0 päivä tarkoittaa sitä, että sulla on 0 päivää aikaa. Joo. Siihen ei ole päivitystä. Se on täysin tuntematon hyökkäys. Sä et tiedä siitä reiästä mitään. Microsoft ei tiedä sitä. Kukaan ei tiedä sitä yhtään mitään. Yksi tärkeimmistä kysymys, mitä mä haluan kysyä sulta asiantuntijana, on hirveästi on paranoidit. Me tiedetään, kaikki nykyään tietää, että miten niinku, kännykkä kuuntelee, jos on antanut luvan mikrofonille ja tulee kohdistettuja mainoksia, jossa väliin puhut, siitä tulee siitä. Väliin jengi sanoo, että osaa lukea niitä ajatuksia ja ennustaa tulevaisuuteen niinku, algoritmien perusteella tälleen. Näin. Onhan niitä, se yksi uutinen oli, että joku S-ryhmä, joku bonus osa mainostaa jotain niitä, oliko se jotain raskausjuttuja vai ennen kuin se oli ehtinyt olla raskautta. Mä muistan näitä, mutta niistä ei mitään, mutta mä mietin vaan, että miten sitten... voi tietää, että vakoillaanko sua. Et me tiedetään, että mikki algoritmit ja nämä sometilit käyttämään mikkiä niin kuin mainostamiseen tälleen, mutta miten sitten, jos ne pystyy tolleen noin vaan niin kuin tehdä sen, niin miten sitten poliisi, ja miten voiko nekin vaan samalla yhtä helposti seurata sitten, vaikka aktivoida tämän mikin samalla kuin nämä someyritykset tekevät? Ne voi aktivoida sen, vaikka sun puhelin olisi pois päältä. Vaikka se olisi lentokone tilassa, niin ne voi aktivoida sen. Kyllä, periaatteessa joo, mutta käytännössä se ei ole ihan niin helppoa. Mä en ole kauhean huolissani tästä. Eli tässä on niinku iso ero siinä, että mikä on niinku periaatteessa mahdollista. Että on niinku iso potentiaalinen uhka, mutta sitten se käytännön uhka on hirveän paljon pienempi. Eli esimerkiksi se aika yleinen mielikuva, että niinku me puhutaan jostakin asiasta, ja sitten ruvetaan saamaan seuraavan päivän mainoksia samasta asiasta. Ne kuunteli, mitä me puhuttiin. Niin yleensä kysymys, tai siis me ei tiedetä yhtään keissiä, missä mainostaja tai Facebookit tai Google olisi kuunnellut mikkiä ja sitä kautta kohdentanut mainoksia. Miten se on sitten mahdollista? Kysymys on yleensä siitä, että sanotaan vaikka, että me puhutaan vaikka kesämökki Saimaa. Mm. Tämä on se aihe. Mä lupaan, jos mulla tulee tunnin päässä, kun Saimaa mökki mainitsi. Okei, me puhutaan tästä aiheesta. Kesämökki Saimaalla ja silloin tulee huomenna mainos siitä. Yeah. Se johtuu siitä, että sä et ole googlannut mitään siihen liittyvää, mutta mä oon. Mä googlan siitä jotain tähän liittyvää, kun mä oon täällä sun VLANissa, jolloin me ollaan samassa IP-avaruudessa ja joku muu kuin sinä googlaa jotain asiaan liittyvää. Ja se on ihan loogista, että mulle tulee sitten Saimaan kesämökeistä mainoksia, mutta niin tulee sullekin, koska me ollaan linkitetty toisiimme. Eli se tuntuu susta tosi spookilta, kun sä et ole tehnyt mitään muuta kuin puhunut asiasta, mutta joku muu on tehnyt jotain muuta. Tämä se yleensä on se, mikä sen selittää. Okei, eli siis se ei liity mikrofoniin siis vai millään ei, tavalla? Ei, vaan siihen, että me ollaan puhuttu aiheesta ja sitten mä googlaan jotain siihen liittyen. Koska mä yrittänyt katsoa, että okei, jos mikrofoni on päällä, niin miten mun akun kesto kuitenkin on näin hyvä? Että kyllä mä niin yritän oikeasti miettiä tosi diipisti, mitä se tekee. Tämä on hyvä pointti, koska tämä esimerkiksi on tsekattu, että kun on epäilty, että nämä lähettää äänidataa koko ajan, niin katsotaan näiden verkkoliikennettä, niin se on niin pientä, jos ei sillä tehdä jotain sitä kännykällä, että se ei voi lähettää. Mutta yksi juttu mun tuli mieleen, mutta mä oon nähnyt niitä tube
tube-videoita, tosi suosittuakin, missä ne just vaan tekee sille, että ne ei kirjoita hakusanaa, mitä jos mä oikein muistan, vaan ne niinku puhuu tähän näin ja sit se on tullut. Mutta mä muistan, nyt rehellisesti sitä pari vuotta aikaa mä katsoin, mun pitää katsoa se video uudestaan, mutta entäs mä löydänkin semmoisen video, missä tähän tämmöisen testi, missä vaan puhutaan vaan. Jos sä löydät semmoisen video, niin deletois. Okei, selvä juttu, joo. Ei, mutta okei, toi ehkä helpotti vähän muualla, mulla ei enää ehkä niin paranoidi. Että ehkä Facebook ei kuuntele tätä mikkiä koko ajan. Mä muistan silloin, kun mä olin ollenkaan Ruotsissa yhdessä tietoturvafirmassa töissä silloin ennen F-Securea joskus. Ja silloin oltiin hirveän paranoideja Ruotsissa esimerkiksi, että kun mentiin lounaalle, tai siis meillä oli jotain tällaisia tietoturva-asioita, mistä me puhuttiin, niin jengi sammutti puhelimeen ja sitten ne otti akun pois ja sitten ne ootti vielä minuutin. Niin oliko siihen aikaa tällaista tiedustelua paljon? Mä oon lukenut niistä Snowdenin faileista, että tollasia on niinku mahdollista tehdä. Totta kai se on mahdollista. Kysymys on siitä, että mitä sä teet ja kuinka luokiteltua tietoa se on ja mitä vastustajaa sä pelkäät. Me siis ollaan esimerkiksi nähty semmosia kännyköitä, siis nykypäivän kännyköistähän akku ei saa irti, mutta silloin kun ne vielä sai, niin me nähtiin semmosia akkuja, joihin oli siihen itse akkuun rakennettu mikki sisään. Oho. Eli se mennään johonkin tilaan, otetaan akku irti ja jätetään se tuohon pöydälle, niin se akku nauhoittaa. Eli tämmöisiäkin on nähty. Mutta sun täytyy olla niinku aika tärkeä kaveri, että joku niinku rupeaa näkemään vaivaa tällä tasolla. Et jos sä oot joku Snowden, niin sit oikeasti sun pitää miettiä kaikkea. Joo, mä yhden Anni Jacobsonin CIA-kirjankin luin, niin Bill Clintonhan otti aikanaan kans puhelimen yleisöstä tosi usein. Niin sitten ne sai sen lopettaa silleen, että ne näytti yhden oikein sellaisen, että CIA oli tehnyt siis targetatu hitin silleen, että ne oli hoitanut jollekin terroristille puhelimen. Tavallisen näköisen sellaisen vähän paksumman puhelimen, niin se oli vastannut, niin sillä oli räjähtänyt niin kuin pää. No. Ja sitten näytti Bill Clintonille sen kuvaa, että haluatko sä, että sulle tapahtuu näin, niin se ei enää ikinä ottanut yleisesti. Niin toinen, mitä mä kuulin Snoop Doggilta, se oli jossain Japanissa jossain ollut, että sillä oli annettu sellaiset kuulokkeet, ja sitten se oli silleen, että sillä sanottiin, että tämän saa räjäytetty, ja sitten se oli sen jälkeen ollut ihan peloissaan siitä kuulokkeestakin. Ja on näitä kaikille ihme juttuja ollut, mutta nämä on vaan hauskoja juttuja, ja tietenkin pelottavia juttuja. Mutta siis, hauskoja. Joo, mä oon vähän oma huumori. Mutta pää räjähtäminen on aina hauskaa. Yksi juttu mä sanoin, mulla on käynyt siis silleen, niin kun me puhutaan nyt näistä valvontajutusta, kun mä oon tulostanut tulostimella rahaa. Koristeena ja tämmöisiä ihan vaan, niin... Joo, niin varmaan. Niin, joo, niin miten mä, sitten... Aina kun mä tulostan rahaa, niin se on koriste. Eks niin, joo, mun piti tietää, että sä vaan sanoa for legal reason. Joo, mutta ei niin, mutta mä miettinyt, mutta tulee ilmoitus siitä. Ne saa yhtiö saa ilmoituksen siitä, että onko jotain muutakin kuin rahaa, onko mitään siis, miksi, että niinku, jos mä tulostaisin ilman nettiä ne rahat siinä tulostimessa, niin saisiko ne tietää siitä? Joo, rahan käsittely, kuvan käsittelyohjelmilla ja tulostimilla on säänneltyä ja rajattua, ja se miten se käytännössä toimii on se, että jos sä otat minkä vaan, aivelas, lompakko esiin, otat minkä vaan dollarirahan tai eurorahan tai vaikka ruplan, ja katsot tarpeeksi tarkkaan, niistä löytyy Eurion symboli, joka on vähän niin kuin Otavan näköinen, vähän niin kuin tähtikuviot. Siinä on 8 ympyrää tietyllä tavalla. Ja se on semmoinen kuvio, jota esimerkiksi Photoshop tai kaikki HP ja muiden printerit etsii. Ja jos se symboli löytyy, niin olettaa, että se on rahaa, eikä suostu käsittelemään sitä. Ja tarvittaisi jopa raportoi sen. Onko tässä printeri sitten, pitääkö kaikki tämmöiset isot printeriyritykset sitten niinku olla tollainen juttu? No. Vai tuleeko sitten, sanotaan, että mä tykkäsin nyt printeriyritykseen ja mulla ei olisi mitään tuommoista tunnistetekniikkaa. Tulisiko sitten joku valtiomies yhtäkkiä, joo, hei, miksi sulla ei ole tällaista? Luultavasti tulisi. Ja sittenhän siinä on se, että jokainen printeri, se jättää uniikin signatuurin siihen, siihen mustepaat. Tämä on sitten toinen juttu, eli tämä ei liity rahaan, mutta fakta on myöskin se, että kun sä tulostat väritulostimella tekstiä tai kuvia, niin se tulee tämmöinen hyvin hailakka, yleensä hyvin haaleilla keltaisella tehty kuvio, joka on vähän niin kuin QR-koodi tai joku tämmöinen viivakoodi, jonka avulla voi yksilöidä, että tämä on sun tulostimesta tullut tämä. Niin, jos sä levität sitä rahaa, niin sit se voi, siis voi jäljittää siihen tasan tarkkaan siihen tulostimeen. Tai jos sä tulostat vaan semmoisia ajatuksia, mistä valtiovalta ei pidä, niin voi löytää sut. Kyllä. Mutta tämä... Ilmeinen päätelmä siitä, että tämmöinen Eurion symboli, tämmöinen Otavan näköinen symboli on olemassa, niin siitä tietysti seuraa se, että siitä kannattaisi ottaa tatuointi itteensä. No niin, koska kukaan ei voi ottaa valokuvaa susta tai ainakaan sitä ei voi tulostaa tai photoshopata. Eiks niin? Ei, tähän vaan noin. Eiks noissa 3D-tulostimissakin, jos sä yrität aseet tulostaa, niin sehän kanssa aina kun lähettää. Mä tulostan aseita, niin tulee ongelma. Joo. Oikeesti, se toimiks? 3D on aika tuntematon vielä juttu mulle, mutta joo, siis siinä se tulee. Siinä on sama semmonen. Joo, ja sitten on näitä niin kuin, ei 3D-tulostimia, vaan 3D-CNC-laitteita, jotka sitten on automaattisorveja, jotka siis käsittelee metallia. Eli ne ei siis tulosta, vaan ne ottaa möhkälle ja sorvaa siitä osat pois. Ja sinne kanssa löytyy valmiita
niin kuin piirroksia netistä, joita voi imuroida. Mutta hetkonen, miten, jos ilman nettiä, miten minä voi tietää ilman nettiä? Kyllähän tarvii nettiyhteys, että tieto menee eteenpäin. No mä en tästä keistä, että miksi sun printeri niin kun lähetti tietoa eteenpäin. Mutta voisi olla sille, että jos laitat netin myöhemmin päälle, niin sitten se lähettää ne tiedot. Niin, tai sit se, minkä mä tiedän, että kyllä tapahtuu esimerkiksi HP:n tulostimilla, on se, että se ei suostu tulostamaan. Tai tulostaa vaan vähän matkaa. Sitten luulen, että se on rikki. Okei, okay. Yksi juttu, mitä mä haluan kysyä vielä tässä mun kaksi kysymystä tyyliin. Niin mistä tietäisi joku seuraa sun kännykkää? Mistä mä voin tietää? Tuollahan joku Victor just kysyy. Tavallaan onko minkälaista todennäköisyyttä, että joku justiinsa katsoisi omaa kameraa ja tietoja? Jatkuvasti. Joo, niin mistä voisi tietää? Niin kuin, pitäisikö seuraa akun tilannetta? Miten mä pystyisin testaamaan, joku seuraa? Olisit poliisi, olisit joku rikollinen, joka niin kuin, saattaa screen recordaa koko ajan mun kännykkää ja mä en tiedä siitä. Eikö niin. Akun käytöstä ainakin? Akun käyttö on aika hyvä. Itse asiassa se riippuu nyt vähän puhelimesta ja tietokoneesta, mutta nykyään niissä kaikissa on valo, joka tulee päälle ja kertoo, että se kamera on päällä. Se ei ole ihan 100%, koska osa niistä on semmoiset, että sen pystyy softalla kytkeä pois päältä sen valon. Mutta se nyt ainakin on semmoinen aika ilmeinen, että jos jostain syystä sulla on kamerassa valo päällä, vaikka ei pitäisi olla, niin siihen olisi hyvä löytää. Eli onko ihmiset turhaan vain? Siis musta tuntuu oikeasti joka ikinen mun kaveri on silleen, niin kuin, ei, siis ne ei ole mitään rikollisia tai muuta, mutta ne on vaan niin kuin, tosi paranoide. Ne koko ajan luulee, että kaikki niin kuin, koko ajan, niiden puhelimia koko ajan tallennetaan. Siis me kaikki seurataan, mutta se ei ole poliisi tai vakoja tai valtiovalta, vaan se on Google ja Amazon ja Twitter ja Facebook. Meitä seurataan ihan eri syy. Meitä seurataan sen takia, että meitä voitaisiin myydä mainostajille. Se on se arvokkain, mitä normaali kansalaisella on. Sitten jos sä oot joku poikkeuksellinen henkilö, niin kuin poliittinen päättäjä tai ministeri tai presidentti tai töissä jossain armeijan tärkeissä tehtävissä, niin sitten se on eri asia. Okei, okei. Toi on helpottavaa kuulla. Nyt mä voin lähteä helpoin tuntuu, että nykyään moni ihminen on silleen paranoidi, että ne luulee, että jotkut, niinku, mitkä nämä oli, nää, siis... Mikä? Siis sä just puhuit se sometermi tosta. Algoritmit antaa sulle jotain, niin kuin jotain viestejä tai jotain tällaisia, mä oon kuullut sen. Sä oot joskus puhunut. Joo, niin mä kerron. Nämä menevät, kun mä olen semmoinen iso salaliittoteoreetikko. Niin on. Joo, ja siis algoritmit on tosi kiinnostavia. Sehän niin kuin, liittyy tekoälyyn. Siis, tekoäly, se on niin, sit Elon Musk, kaikki on puhunut, se on, mä aluksi pidin sitä siistinä juttuna tälle. Tämä on mun viimeinen kysymys. Niin mutta siis tekoäly mä näen niin paljon. Oikeasti, siis musta tuntuu, että siis kun me luodaan jotain itsemme älykkäämpää, niin kuin voittaa nytkin tekoäly, kun mä katson niitä sakkiotteluita, niitä parhaampi vastaan, kun siinä on tekoäly ja sitten siinä on robottikäsi ja sitten se niin kuin voittaa ne parhaimmat. Että me ollaan kehitetty jotain itsemme älykkäämpää. Mm-hmm. Että periaatteessa, sitten kun tekoäly tai joo, että mun Jumala, joka on luonut, mutta on mua näin 100 miljoonaa kertaa tyhmempi, niin kuin sille, se on vähän ajattelut, että me saataisiin, että meidän Jumala on meitä tyhmempi. Mm-hmm. Et, kyllähän siinä vaiheessa, että miksi mä tottelisin tota. Että mä miettin niin niitä pelkoja hirveästi, että yhtäkkiä algoritmi pääsisi nettiin käsiksi, Googleen käsiksi. Eikä se, että niin kuin, totta kai näitä valvotaan tälle, mutta onhan näitä Kiinoja ja kaikenlaisia ihmevaltioita. Niin, mutta sehän ihan... vaatisi singulariteetin, että se osaisi ajatella itse. Eihän se ajattele, että sinnehän syötetään vaan noille niin kuin dataa vaan ihan helkkaristi, että ne osaa esimerkiksi pelaa sakkiin ja tälle. Eikö se näin ole? Joo, näin se menee. Tekoäly on niin älykäs kuin mitä se on opetettu, ja se vaatii aina dataa oppiakseen. Että nämä itse oppivat verkot usein perustuu siihen, että sulla on kilpaileva algoritmi, eli joku, joka luo jotain, ja sitten toinen algoritmi, joka teilaa niitä sen luomuksia, ja ne pikkuhiljaa niin kuin sit osaa oppii parantamaan omaa toimintaansa. Mutta semmoinen aika selkeä ajatus, kun miettii, että on hirveän niin kuin vaikea ymmärtää, että miten niin kuin algoritmi mukaan oppii. Mutta yksi musta aika helposti ymmärrettävä logiikka on itsestään näin, ohjelmat, jotka ohjelmoi itse. Ohjelma itse. Siis se on täysin tehtävissä. Mäkin olen koodannut kauan sitten ohjelman, joka koodasi ohjelmia. Se ei ole yhtään vaikeaa tehdä. Kieltämättä se teki tosi huonoja ohjelmia, mutta se kuitenkin osasi koodata ohjelmia ja ne ohjelmat kääntyi ja tälleen näin. Mutta kuvitellaan, että otettaisiin 100 huippukoodaajaa ja ne kaikki vaan niin kuin yrittäisi tehdä mahdollisimman hyvän ohjelman, joka osaa ohjelmoida. Pikkuhiljaa se paranee ja lähenee niin kuin joku keskiverto-ohjelmoijan kykyä. Sen ei tarvitse olla edes kauhean hyvä. Jos se on vain tarpeeksi hyvä, niin sen jälkeen me saavutetaan pisteet, että nyt voidaan käskeä sille ohjelmalle, että koodaa parempi versio itsestäsi. Ja se koodaa paremman version itsestään. Joo, sitten mennään isoihin harppauksiin. Sitten niin juuri näin. Se on eksponentiaalinen kasvu. Mitä mieltä sä oot tästä Elon Muskin tästä siitä uudesta laitteesta, mikä asennetaan tuonne aivoihin, porataan tuonne kalloon ja pistetään noihin? Se oli joku neurojuttu. Joo, Neuralink. Joo, en tiedä. On aivan uskomattomia juttuja, mutta täytyy muistaa, että Elon Musk, jolla on niin monta projektia yhtä aikaa käynnissä, Tesla varmaan tunnetuimpana, niin kuitenkin se sen kaikkein tärkein projekti, se mikä kaikki muu vähän niin kuin vaan tukee sitä, on SpaceX ja Marsiin meno. Se on niin kuin se, mitä se oikeasti yrittää tehdä, ja kaikki muu on vaan niin kuin
sivuprojekteja tai sitä tukevia projekteja. Mä katsoin sen Joe Roganin podcastin, niin silloin oli joku tämmöinen kaaosteoria, niin kuin pelko, että kun se asennetaan se Neuralink sun päähän, ja sä opit kontrolloimaan sitä, niin sä linkkaat itsesi niin kuin tekoälyä, ja sen jälkeen sä linkkaat itsesi muihin Neuralink-käyttäjiin, ja sitten teille käy niin kuin Star Trekissä Borgeilla, niin, että te haluatte assimiloida kaikki, että saatte lisää niin kuin laskentatehoa, niin miten todennäköinen tollainen skenaario on tulevaisuudessa? Jos me päästään semmoisen tilanteeseen, että me voidaan niin kuin siirtää meidän tietoisuus pois ruumiista, niin siitä ehkä se kaikkein tärkein seuraus mun mielestä ei ole toi, vaan se, että sitten sen jälkeen me elämme ikuisesti. Sen jälkeen me ei ikinä kuolla. Mutta miten paljon dataa tarvisi aivoille, että ne pystyy tallentamaan koneeseen? Onko se mahdollista nykypäivänä vai vaatiko se? 140 kiloa. Mä kuulin jotain. Mä kuulin dokkar, missä niinku, tehokkaimmat koneet, mitä meillä on maan päällä tällä, että pystyy vain niinku 45 minuutissa saada kuin 4% meidän aivoita. Mä kuulin, että meidän aivot toimii tosi pienellä tehomäärällä. Et sitä me ei pystytä tähän niinku tietokoneellisesti sama juttu, että meidän aivot toimii niin pienellä tehomäärällä. Jos ajatellaan, että mikä se on se energiamäärä, millä ne pyörii, niin ei ne nyt kauheasti. Me syödään vähän voileipää. Joo, ihan käsittämätön hullu. Mutta mä mietin just tuota, vaikka sanotaan Neuralink, sanotaan, että me tulisi vaikka mikrosirut käteen. Eikö näinkin ole hakkeroitavissa? Yksi hauska vitsi oli, että onko sit, kun tulee semmoiset, että jengi on kädessä, niin jengi vaan, tiedätkö, käyttää vaan toisen kättä vaan, tiedätkö? Joo, totta kai kaikki on aina vaihtokauppa ja kaikkiin uusiin teknologioihin löytyy niin kuin hyvä puoli ja huono puoli. Ja mä oon tätä miettinyt viime aikoina paljon, että jos teknologia on tarpeeksi hyvää, jos sit seuraa meille tarpeeksi hyötyä, meistä tulee hyvin nopeasti tosi riippuvaisia siitä. Ja mun mielestä paras esimerkki tästä on se, että sähköverkko tuli Helsinkiin 150 vuotta sitten. Ei sit jos sen kauempaa. Meillä tuli ensimmäiset sähköverkko. Sitä ne oli kaasuvalot kaduilla. Sitten tuli sähköverkko ja tuli sähkövalot Helsingin kaduille. Ja nykypäivänähän mikään ei toimi ilman sähköverkkoa. Jos sähköt on nurin, niin kaikki pysähtyy. Todella niin kuin, kännykät toimii niin kauan kuin siinä on akku, mutta niilläkään ei päästä nettiin kuin 10 minuuttia, koska tukiasemista loppuu akku. Ja tämä täsmälleen sama ilmiö on nyt tapahtumassa netin kanssa. Eli me ollaan ihan kohta siinä tilanteessa, että me ollaan täsmälleen yhtä riippuvia netistä kuin sähköverkosta. Eikö sen takia bitcoinit on nyt tähän tuli se uutinen, että ne yrittää saada toimia ilman nettiä? Tai, mä en tiedä, siis sehän toimii, sitähän pystyy käyttämään nykyään satelliitilla. Mutta sille voi tehdä transactionet ilman nettiä, jotenkin tälle. Joo, pystyy, ja sitten nykyään radioaalloilla on saatu toimia blockchainia. Mutta mulla on aina mukana yksi varmuuden vuoksi, offline bitcoin. Hei, mä kuulin, mutta mä näin sun podcastin 5 vuotta sitten, niin sanoit, että sulla on näitä ja tälleen. Mä mietin, että se arvo on varmaan noussut siitä sitten. Tämä on ihan aito. Tosi se ei ole kokonainen, se on 0.1. No niin siinä, että haluaisit katsoa. Jyväskylästä. Toi Överi, täällä Junnu meinillä on hullu tämä Bitcoin-chain. Niin, mulla on. Täällä on yksi Bitcoin. Täällä on wallet-address tuossa, missä on yksi Bitcoin. Siinä on vielä ihan lisäarvo laitettu vielä siihen koruun, vielä, niin kuin sinne ennestään ollut. Mutta sitten mä mietin nyt, entä sitten EMP-laitteet, tai mikä nämä on, eikö ne ole sinne pahin, niin kuin, eikö se olisi niin kuin cybersodan nuclear weapon periaatteessa? Tai niin itse asiassa kirjaimellisesti, koska elektromagneettinen pulssi kaikkein helpoimmin tehdään nimenomaan ydinaseella, ja nimenomaan sitten niin, että ei tarvitse tuhota mitään fyysisesti, että se voi räjäyttää vaikka stratosfäärissä, mutta se pulssi tuhoaa sitten elektroniikan, joka ei ole suojattu. Sitten lähdetään etsimään, että onko kellään vielä jotain mummolaa, jossa olisi joku traktori 60-luvulta. Se toimii vielä. Heti kun on elektroninen sytytys, niin mikään ei toimi, mistään ei saa enää virtaa eikä voimaa. Et hevosia ja vanhoja traktoreita sen jälkeen. Mutta eikö sitten ole hyvä, että nyt meillä on näitä uusiutuvia energialähteitä? Eikö niillä pysty sitten, sanotaan, että sähköt vedetään pois tälleen? Eikö me pystytään, niin kuin, jos meillä on generaattori kiinni? Ei. Ei, koska se toimii mikrosiruilla ja mikrosirut kaikki tuhoutuu. Ai niin, joo, totta kai. Mutta en pidä kauhean todennäköisenä nähdä lähiaikoina kriisiä, jossa joku valtio hyökkäisi toista vastaan EMP:llä. Se on niin tuhoisa nykypäivänä, että se on niin, niin poltetun maan taktiikka, että ei sitä kyllä niin kukaan. Niin varmaan joutuisit kaikkiin kauppasaartoihin sen jälkeen. Niin, mitä sä teet semmoisella, niin kun, siis ajatellaan niin kun tämmöistä hyökkäystä, joka yrittää niin kun tuhota sen kohteensa, niin what's the point? Niin kuin, jos sä yrität vaikka vallata jonkun alueen ja siellä ei ole mitään enää niin kuin hyödyllistä, niin ei se kauheasti hyödytä. Samoin niin kuin hyökkäjille netin katkaisu on ehkä vähiten hyödyllinen asia, mitä voi tehdä. Paljon hyödyllisempää on pitää netti pystyssä ja käyttää sitä vakoiluun tai hyökkäyksiin. Okei, tämä on mun viimeinen kysymys oikeasti. Mä haluan kysyä, tiedätkö, on sotia niin monenlaisia. On cybersota, on biologista sota, vaikka sanotaan vaikka joku taivinen koronakeissi voi olla, vaikka sit voi olla tiedätkö, informaatiosta, hengellinen sota, kaikella fyysinen sota. Sitten on niin kuin, paljon niitä, mulla on nyt heti tullut tähän mieleen, mutta kuinka tärkeä rooli cybersota on? Onko se niin kuin kaikista sodista taloussota on kaikenlaista, niin missä asteikolla cybersota on, niin kuin, jos pitäisi lähteä sotimaan, niin kuinka niin kuin vaikutusvaltaista? Niin kuin, tai eniten damagea näistä kaikista sodista, niin kuin cybersota on. Mä en usko, että me tullaan koskaan näkemään kybersotaa kahden maan välillä niin, että se olisi se ainoa sota näiden kahden maan välillä. Eli sota käydään eri alueilla. Historiallisesti
kaikki lähti aikanaan maasodasta, kun ei ollut mitään muuta teknologiaa kuin miekkoja ja jouskareita. Kunnes saatiin tarpeeksi hyvää teknologiaa, että pystyttiin rakentamaan sotalaivoja. Sitten tuli maasota ja merisota. Mutta siis tämmöisen uuden sota-alueen keksiminen ei poistanut sitä vanhaa. Eli merisodan keksiminen ei poistanut maasotaa, vaan sitten sodittiin molemmissa. Sitten keksittiin lentokoneet, meillä on ilmasota. Sitten satelliitit, meillä on avaruussotaa. Ja nyt kyberavaruussotaa. Ja jos katsotaan vaikka Venäjä ja Ukraina konfliktia, niin ne sotii maalla, merillä, ilmassa, avaruudessa ja kyberavaruudessa. Eli kaikissa yhtä aikaa. Ja tämä on just se pointti. Eli ei se ole erillinen yksittäinen ilmiö, vaan konfliktit menee kaikkiin näihin alueisiin yhtä aikaa, ja ne tulee menemään uusiin alueisiin. Sä puhuit tästä monta esimerkkiä biologista informaatiosodan käyntiä, mutta nekin on niin kuin vielä aika alkusoitto. Me tullaan näkemään vaikka nanosotaa. Tällaista. Yksi mun lempi on, tai Vuova keksimä ötökkäsota, mä en tiedä, kuka ikinä tehnyt semmoista, mutta mä miettinyt, kun tiedät, se on tuholaismehiläiset Amerikassa, niin mä miettinyt, mitä jos tiedät, sä vaan lähettäisi jotain ihme ötökkälaji, semmoisia tosi ärsyttäviä, vaan hirveä kasa jollain, tiedät, sä dronilla vaan lähettää iso laatikolla, jos jotain hulluja jättiläsampiaisia geenimutaatio jostain labras tehty, ja silleen, eikö se ole ihan hullu vaikea päästä eroon sellaisesta? Mutta eikö toi mene siihen sitten nanosotaan, että sä lähdet jotain nanobot ettei hyökkää vihollisen kimppuun. Nehän olisi ihan näkymättömiä. Niin, no olisi kuin pölyn kokoista. Tai siis voisi olla niin pientä, että ne menisi vihollisen sotilaiden verenkiertoon ja päätyisi niiden aivoihin ja mokkaisi niiden ajatuksia. Niin, kaikenlaisia teorioita on. Ja hei, tässä podcastin alussa sanoit, että sulla on oma podcasti. Joo, kyllä. Kannattaa kaikkien mennä tsekkaamaan. Eli meillä on Tuomisen Tomin kanssa on nyt pyöritetty vuoden verran Herrasmies Hakkerit nimistä podcastia, missä puhutaan lisää näistä asioista. Kuka tämä sun kollega on? Tuomisen Tomi on F-Securella kanssa töissä, okay. Meidän konsultointipuolella. Myöskin pitkän linjan tietoturva-alan ihminen, ja me puhutaan tietoturvaan, hakkerointiin, verkkorikollisuuteen liittyvistä asioista, ja meidän podcasti löytyy kaikista podcast-paikoista ja webistä osoitteesta herrasmieshakkerit.fi. All right, kiitos. Ja hei, tosi siistiä, että se löytyy myös niinku Spotifysta, eikö niin? Kyllä on. Joo, koska moni podcast ei löydy Spotifysta. Ja se on Suplasta teille. Myöskin. Mistä? Suplaa. Se on se, mistä vanhat ihmiset kuuntelee podcastia. Ah, okei, okay, mietinkin, että mistä mä en tiedä. No ei. Ei, joo, hei, kiitos paljon kävit. Kiitos sun informaatiosta, mitä jaoit meidän seuraajille, ja moni varmasti hyötyy tästä. Mun paranoidi lähti pikkasen pois noista kännykkäseurantajutuista. Ja joo, hei, oikeasti oli tosi siisti saada sut. Boom, respect, my man. No niin. All right. Boom. No niin, peace.